Hyvää alkuiltaa kaikille. Ihan mahtavaa, että teitä on täällä näin runsas porukka, kun historian ja etnologian laitoksen herrat pisti tämän aika nopealla vauhdilla kasaan tämän keskustelutilaisuuden, yleisötilaisuuden. Eli tänään me puhutaan Putinin sodasta ja Putinin historiasta. Ja tämä tapahtuma on tosiaan Jyväskylän yliopiston historian ja etnologian laitoksen kriisit uudelleen määriteltyinä tutkimuskeskittymän järjestämä. Ja meillä on tänään mahtava asiantuntemus tässä paneelissa. Meillä on täällä Jyväskylän yliopiston historian ja nykypolitiikan asiantuntijoita. Yliopisto-opettaja Eversti EVP Martti J. Kari tässä. Yliopistotutkija Simo Mikkonen ja apulaisprofessori Antero Holmila. Ja tervetuloa kuuntelemaan ja keskustelemaan ja myös siellä verkkolähetyksessä tervetuloa kuuntelemaan. Sieltä valitettavasti ei pysty osallistumaan keskusteluun, mutta tällä porukalla varmasti saadaan hyvä keskustelu aikaan. Edetään sillä tavalla, että tässä panelistit alustaa meille semmoisen 10-15 minuutin ajan per henkilö ja sitten ruvetaan keskustelemaan ja katsotaan vähän, miten se keskustelu menee. Ehkä aloitatte kommentoimalla toisianne. Ehkä mennään aika nopeastikin yleisökysymyksiin. Katsotaan vähän, miten lähtee menee. Mä esittelen vielä lyhyesti nämä puhujat. Eli Antero Holmila aloittaa tämän alustuksellaan. Ja Ante siis toimii Jyväskylän yliopiston historian ja etnologian laitoksessa apulaisprofessorina. Ja hän on erikoistunut toisen maailmansodan jälkeiseen Euroopan ja Yhdysvaltojen historiaan, kriisien tutkimukseen sekä kollektiivisen muistin ja historiapolitiikan tutkimukseen. Simo Mikkonen on yliopistotutkija samaisella historian ja etnologian laitoksella, ja hän on Venäjän ja Itä-Euroopan historian dosentti. Ja vielä Martti J. Kari, joka on yliopiston opettaja, ja tosiaan Eversti EVP, hän opettaa tiedustelua, turvallisuus ja strateginen analyysi maisteriohjelmassa. Ja mä oon Tuija Saresma ja mä tuun siitä naapurilaitokselta, oon nykykulttuurin tutkimuksen yliopiston lehtorina ja työskennellyt samassa kriisitutkimushankkeessa tai profilointihankkeessa Anteron kanssa. Mutta kuunnellaan nämä kaikki kolme esitystä tässä perää ja ryhdytään sitten keskustelemaan. Tervetuloa. Kiitos Tuija esittelyistä ja tämän tilaisuuden avauksesta. Tosi hienoa nähdä, että täällä on näin paljon ihmisiä, niin kuin Tuija mainitsi, aika lyhyellä ajalla tämä lyötiin kasaan. Ja selvästikin, vähän niin kuin mä ajattelinkin, kun näitä alettiin suunnittelemaan, niin tämä aihe on hyvin ajankohtainen ja liikuttaa ihmisiä. Jees, mä aloitan tosiaan ehkä kehystämällä tälleen vähän yleisemmässä raamissa tätä tapahtumaa ja mun näkemystä siitä, että mä toimin otsikolla historioitsija Putin. Ja sitten me mennään siitä aika sujuvasti eteenpäin. Sekä Simolla että Martilla on sitten vielä ehkä vähän semmoista spesifimpää Venäjän tilanteesta kartoittavaa, kerrottavaa. Brittihistorioitsija E.H. Carr on aikoinaan todennut, että tarkastele historioitsijaa ennen kuin tarkastelet faktoja. Koska Putin mielellään esiintyy historioitsijana, niin mä ajattelin, että tämä Karin mainio lausahdus on syytä ottaa vakavasti. Ja tavallaan se myös niin kuin ikään kuin toimii punaisena lankana tämän mun esityksen ajan. Mutta tämä lausahdus on syytä ottaa vakavasti etenkin sen takia, kun Putin on konkreettisesti osoittanut, miksi historialla on väliä. Kun meitä vaivaa kysymys siitä, mitä Putin tavoittelee Ukrainasta, miksi hän hyökkäsi sinne, niin avain näihin tietynlaisiin ajatuslukkoihin on monesti historia, ja avain löytyy historiasta. Tai jos ollaan vielä täsmällisempiä, niin oikeastaan avain löytyy Putinin tavoista tulkita historiaa ja käyttää historiaa oman toimintansa oikeuttamiseksi, ja tällöin puhutaan historiapolitiikasta. Viime heinäkuussa Putinin kirjoittama essee Venäjän ja Ukrainan historiallisista yhteyksistä on yksi tällainen hyvin, niin kuin, voisiko ajatella ehkä jopa niin kuin räikeä tai selkeä osoitus historiapolitiikasta. Siinä Putin tulkitsi, ettei Ukrainalla ole ikään kuin omaa historiaa. Venäjä ja Ukraina on yksi kansa.
aivan aina kuulunut samaan henkiseen tilaan. Tähän jatkumoon oikeastaan kuuluu myös nyt hyvin äskettäin just ennen Ukrainan invaasiota Putinin pitämä niin sanottu sotapuhe 21. helmikuuta. Siinä fokus kohdistui toki tulevan hyökkäyksen selittämiseen, mutta perustan siihen loi historia. Puheessa Putin kiukutteli Leninille, koska Lenin oli keinotekoisesti luonut Ukrainan. Putinin mielestä Ukrainaa ei ennen bolsevikkeja ollut olemassa, vaan Ukraina historiallisesti kuuluu Venäjään. Ja nyt Putinin ikään kuin tämä tehtävä olisi korjata Leninin virhe. Todellisuudessahan se koko kuvio meni aivan päinvastoin. Eli Ukraina oli kesästä 1917 alkaen pyrkinyt eroon Venäjästä ja tammikuussa 1918 julistautui täysin itsenäiseksi. Sen sijaan, että Lenin oli siis vahingossa luonut Ukrainan, niin tosiasiallisesti Lenin hän loi Neuvostoliiton, ei Ukrainaa. Ukraina liitettiin Neuvostoliittoon vuonna 1922, kun monien vaiheiden jälkeen Ukraina hävisi sisällissodassa bolshevikeille. Putin käyttää historiaa oman informaatiosotansa aseena erittäin fiksusti, systemaattisesti ja rationaalisesti, vaikka se ei meistä ehkä niin kuin vaikutakaan siltä, mutta niiden tämmöisessä sisäisessä logiikassa se on hyvin niin kuin systemaattinen tapa toimia. Putinin historian tulkintaa on lähes mahdoton haastaa, koska se vetoo taitavasti kansalliseen identiteettiin, kansan traumoihin, pelkoihin ja yhteisesti jaettuun menneisyyteen, jonka putinistista versioa on taitavasti rakennettu jo siitä asti, kun Putin nousi valtaan vuosituhannen vaihteessa. Putinin historiaversion haastaminen on paitsi epäisänmaallista, niin vähän aiheesta riippuen se voi olla myös rikollista. Kuten tämä kuva tässä tiivistää, Putinin historiaversio on hyvin kaksijakoinen, niin se on joko tai. Tämä kuva on Krimin valtauksen jälkeen maaliskuulta 2014, kun Krimin asukkaille järjestettiin kansanäänestys, että pitäisikö heidän kuulua Putinin Venäjään vai olla osa Ukrainaa, niin tuossa on vaihtoehto. Tuossa on ukrainalainen tulevaisuus, musta natsismin, piikkilanka-aitojen tulevaisuus ja tässä on Venäjän tulevaisuus tai krimiläisten tulevaisuus Venäjän alla, huomattavasti iloisemman ja värikkäämmän näköinen. Eli tämä joko tai vaihtoehdot on Putinin historiaa. Joko natsit tuhoaa Venäjän tai Putin pelastaa sen. Kun puhutaan Venäjän informaatiosodasta, niin on oleellista ehkä huomata myös se, että me voidaan puhua ikään kuin informaatiosisällissodasta. Tämä informaatiosisällissota alkoi, niin kuin mainitsin, heti Putinin noustua valtaan. Ja siinä aika nopeassa tahdissa alkoi tulla toimenpiteitä esimerkiksi 2001 Putin ilmoitti, että historian koulukirjat menee uusiksi. Koulukirjassa aletaan vain opettaa yhden totuuden historiaa. Arkistojen käyttöön alkoi tulla rajoituksia. Kuka tahansa ei päässyt käyttämään arkistoja. Neuvostoajan stalinismin rehabilitointi alkoi tälleen valikoivasti ja niin edespäin. 2013 oltiin siinä pisteessä, että Putin jo esitti myöskin talvisodan uudelleen tulkinnan. Sen mukaan kysymyksessä oli ikään kuin tämmöinen, niin kuin, että Stalin aloitti talvisodan korjatakseen bolshevikkien tekemän rajavirheen. Nyt
Stalin aloitti sen nimenomaan, että tämä rajavirhe korjattaisi. Neuvostoliitto ei siis toiminut mitenkään rikollisesti, vaan teki tämmöisiä kosmeettisia toimenpiteitä. Ja tulkintahan oli täyskäännös 90-luvun Jeltsinin ajan tulkintaan, jossa Venäjä oli vihdoin ja viimein tunnustanut Neuvostoliiton syyllisen talvisodan aloittamiseen. Vuonna 2014 heti Krimin valtauksen jälkeen Venäjällä säädettiin niin sanottu muistilaki. Käytännössä tämä laki suojasi Stalinin ajan tulkinnan toisesta maailmansodasta, eli heikäläisittäin suuresta isänmaallisesta sodasta, ja kaikki, mikä koski väärän informaation levittämistä puna-armeijan toimista, tai että puna-armeijan jotenkin niin kuin kunniakasta sotaa, perintöä, häpäistäisi, oli rikos. Esimerkiksi sen toteaminen, että toisen maailmansodan lopussa ja vähän sen jälkeen puna-armeijan sotilaat raiskasivat noin 2 miljoonaa saksalaisnaista, oli nyt Venäjällä rikos. Samoin rikos oli se, että toisen maailmansodan syttymisessä oli syypäinä ollut Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa, ja että he olivat kimpassa, kun tämä toinen maailmansota syttyi, ja syyllisyys osoitettiin tällä kertaa Puolalle. Puolan historiallinen syyllisyys vaikuttaa yhä selvemmältä, kun tämän päivän venäläisille kerrotaan, miten jälleen Puola on tämmöinen niin kuin lännen aggressiivisuuden logistinen keskipiste, josta aseet Ukrainan natseille kulkee. Ukrainan erikoisoperaatio, käytetään sanoa erikoisoperaatio, yhteydessä säädetyt lait, jotka kieltää muun muassa tämän sotatermin käytön, vaan nähdään ikään kuin semmoisena niin kuin aika systemaattisena jatkumona vuoden 2014 muistilaille. No sitten me voidaan kysyä, että no, miksi näillä on väliä? Mitä nämä niin kuin merkitsee? Nämä on tärkeitä siksi, että näillä toimilla Putin on varmistanut yksinoikeuden määritellä Venäjän historiaa. Ja historian määrittelyssä taas on väliä nykyisyyden ja tulevaisuuden kannalta. Putin on itse todennut viime heinäkuun esseessään, jotta meillä olisi parempi ymmärrys nykyhetkestä, näköala tulevaisuuteen on meidän käännyttävä historiaan. Lukuisat Venäjän asiantuntijat on kertonut Putinista, että Putin lukee ja ymmärtää ympäröivää maailmaa aika vahvasti tämmöisen niin kuin historiallisen ymmärryksen ja katsoo maailmaa ikään kuin historiallisen linssin läpi. Eli seuraava kysymys on se, että mikä on tavallaan tämä Putinin historiallinen linssi. Se voisi ajatella, että se on tämmöinen sekoitus suuren isänmaallisen sodan sankarillisuutta ja tsaarin Venäjästä johdettua jonkinlaista uusimperialismia. Putinille tärkeitä historiallisia toimijoita on muun muassa Pietari Suuri, jonka aikana Venäjästä alkoi muodostua imperiumi ja jonka aikana Ukraina esimerkiksi sidottiin paljon tiiviimmin osaksi Venäjää. Katariina suuren aikaa hallitsi Venäjän laajentuminen, kirsikkanakkakuun päällä tietenkin Krimin liittäminen Venäjään. Nikolai ensimmäinen vetoaa Putiniin, koska hän oli voimakas itsevaltias ja taisteli liberaaleja, länsimielisiä eurooppalaisia ajatuksia ja virtauksia vastaan. Ja totta kai kristinuskon 900-luvun lopulla kääntyi Vladimir ensimmäinen nimenomaan Kiovassa tai Kiovan alueella kääntynyt ja Ukrainassa jo pitkään keskeisessä roolissa ollut toimija Vladimir ensimmäinen tai Vladimir Suuri on toimija, jonka tsaarin Venäjä oikeastaan löysi vasta 1600-luvulla, siis 600 vuotta sen jälkeen, kun ukrainalaiset oli jo tehnyt hänestä historiallisen henkilöä, joka oli Ukrainassa kertoo omaa Ukrainan historiallista tarinaa. Ja tietysti tämä Vladimir ensimmäisen patsas pystytettiin Moskovaan 2016
siitä on ollut spekulaatio, että ketä tämä patsas nyt oikeastaan varsinaisesti esittää, että onko siinä kysymys historiallisesta Vladimir Suuresta vai tästä nykyisestä tahdon olla Vladimir Suuresta. Eli näiden esikuvien perusteella ortodoksisuus, itsevaltius ja kansanmielisyys tai kansallismielisyys on nimenomaan Putinin historiasta kumpuavat kiintopisteet, ja niitä ohjaa ajatus vielä siitä, että läpi historian venäläinen maailma on ollut hajanainen ja Putinin historiallinen tehtävä on sen yhdistäminen. Viimeinen tärkeä kokonaisuus Putinin historiakuvassa on toisen maailmansodan perintö. Sen käyttö näkyy hyvin voimakkaasti tämän päivän natsiretoriikassa. Me voidaankin ajatella, että jos historialla ei olisi väliä, ei Putininkaan tarvitsisi kertoa sotaan lähetetyille venäläispojille, että he suorittaa Ukrainan denatsifikaatioa. Tämä natsikortti, Ukrainan vapauttaminen natseista, on merkityksellistä, koska se liittää nykyisen erikoisoperaation suuren isänmaallisen sodan historialliseen perintöön. Viittaamalla Ukrainan denatsifikaatioon Putin antaa ymmärtää, että Ukraina on ikään kuin tämän päivän natsi-Saksa. Venäläisen maailman on tehtävä joko tai ratkaisu taas, valinta Putinin tai natsien välillä, kuten jo tuossa aikaisemmin nimenomaan tähän kuvaan viitaten kerron. Ja tässä ajatushimmelissä, siis tämän päivän, sanotaan nyt sitten Zeta-armeija, on ikään kuin jatke näiden nykyisten sotilaiden isoisien ja isoisoisien suorittamalle natsien vastaiselle torjuntataistelulle. Historia on siis Putinille ase monien muiden aseiden joukossa. Ja oleellista on muistaa, että historia on tämmöinen ikään kuin kokemusten varasto, jonka kautta yksilöt ja kollektiivit rakentaa ryhmäidentiteettejä tai identiteettejä yleensäkin. Kieroutunut historian käyttö ajaa vääjäämättä kieroutuneeseen nykyhetken ymmärrykseen, joka puolestaan siirtyy kieroutuneisiin tulevaisuusvisioihin. Karmivalla tavalla se ilmenee Putinin taktisessa totuudessa, eli meikäläisittäin ehkä valheessa, jolla Putin päätti tämän aikaisemmin mainitun viime kesän esseensä. Mitä Ukrainasta tuleekaan, se on heidän kansalaistensa itse päätettävissä. Kiitos. Joo. No niin. Tästä on hyvä minun oikeastaan lähteä eteenpäin sukelluksella. Mä otan tuosta vielä tuon lapuun, niin muistan tuolta vielä, jos mulla tulee noita viittauksia tuonne. Joo, mä tosissaan ajattelin tämän sillä tavalla, että kun Ante tämän hyvin niin kuin pohjustaa tätä oikeastaan niin kuin ehkä laajempaa Putinin lähestymistä, niin mä oikeastaan katson sitten tein semmoisen, niin kuin voisi sanoa, että yhden seuran kautta syväsukelluksen niin kuin tähän laajempaan historiapolitiikkaan ja siihen, että mistä tässä niin kuin tämän yhden seuran näkökulmasta on kyse. Ja oikeastaan tullaan siihen, että miksi tämä yksi seura ei ole vain seura, vaan oikeastaan se on niin kuin viime kädessä oikeastaan sitä Putinin niin kuin historiapolitiikan ydintä. Ja mä lähden tämmöisellä lainauksella, joka on jos menette tämän siis yhdistys, mistä nyt puhutaan, tai seura, on siis Rassiiskaja Vaina Istoricheskaja Obshestva, eli Venäjän sotahistoriallinen yhdistys. Ja tämä on suoraan heidän nettisivuiltaan, ja kun sinne menee, niin ensimmäisenä tulee lainaus Vladimir Putinilta. Meidän täytyy tehdä kaikkemme, että nykylapset ja ylipäätään kaikki kansalaisemme olisivat ylpeitä siitä, että olemme voittajien perillisiä, heidän lastenlapsiaan ja lastenlasten lapsiaan. Että tuntisimme maamme ja sukumme sankarit, ja kaikki ymmärtäisivät tämän osaksi elämäämme.
kertoo myös osaltaan ehkä siitä, että vaikka Putin nyt ei varsinaisesti tässä niin kuin ole millään tavalla osallisena virallisesti tässä seurassa, niin hän on siellä jatkuvasti mukana eri tilaisuuksissa ja vaikuttamassa käytännössä. Ja nyt katsotaan, miten ja miksi. Henkilö oikeastaan, joka tässä niin kuin hyvin voimakkaasti näkyy taustalla, on Vladimir Medinski, joka on saattanut muissa yhteyksissä tulla esille. Mä kohta katson, että mitä kautta. Tämä yhdistys tai seura on suhteellisen tuore. Tämä perustettiin 10 vuotta sitten ja siinä vaiheessa, kun Putin tuli uudelleen presidentiksi. Hänhän oli välillä pääministerinä ja palasi silloin 2012 uudelleen presidentiksi. Ja mä näen tämän niin kuin Venäjän, oikeastaan jos ajatellaan niin kuin Venäjän semmoista pidempää kehitystä, niin tämä on oikeastaan semmoinen aika nivelkohta mun mielestä, että se 2000-luvun alku, jolloin toki Putin oli presidenttinä, niin on vielä semmoista jossain määrin tunnustelua ja Venäjällä oli vielä jonkinlaista selkeää demokratiakehitystäkin ja vapautumista, mutta se on oikeastaan se suunta on ollut hyvin voimakkaasti sitten alaspäin koko 2010-luvun. Ja siinä mielessä tämä seuran perustaminenkin on aika niin kuin tavallaan osuu symboliseen kohtaan. Putin tosiaan, vaikka se hänen määräyksellään perustettiin, niin tämä Medinski on oikeastaan tässä ollut se niin kuin ihan keskeinen hahmo. Ja kuka tämä Vladimir Medinski on, niin hän nousi kulttuuriministeriksi. Hän oli 8 vuotta Putinin, käytännössä niin kuin toimi Putinin kulttuuriministerinä. Ja hän oli hyvin aktiivisti nimenomaan, siis tietysti koko kulttuuriministerin kenttä on paljon laajempi, mutta hän otti erityisen voimakkaasti aina kantaa erityisiin historiakysymyksiin. Siihen nyt en mene tarkemmin, mutta hän teki siis väitöskirjansa vuonna 2011 ja siitä tuli aika iso kohu sitten joitakin vuosia myöhemmin, koska Venäjällä ammattihistorioitsijat katsoivat, että tämä väitöskirja oli missään määrin tieteellinen, että se oli niin kuin se käytännössä yritettiin kumota se hänen tohtorin arvo, mutta politiikka tuli väliin ja sitä ei koskaan sitten kumottu, että hän on edelleen virallisesti tohtori. Sen jälkeen hänestä on tullut Putinin neuvonantaja. Hän tammikuussa 2020 ja viimeisimpänä hänet on saattanut nähdä tuolla Ukraina ja Venäjän välissä aseleponeuvottelussa johtamassa. Eli tämmöisestä kaverista on kyse siinä vaiheessa, että jos historioitsija lainausmerkeissä lähetetään aseleponeuvotteluja johtamaan, niin ymmärrätte, että se merkitys on vähän ehkä isompi kuin nyt vaan ihan tämmöinen rivihistorian tutkija. Tämä seura, kun lähdetään katsomaan, että mitä tämä RVIO, eli sotahistoriallinen seura nyt varsinaisesti on tehnyt, niin siinä tulee oikeastaan tähän, mitä Ante aika hyvin nosti esille. Että se on käytännössä tämän, niin kuin, näiden asioiden toteuttaja. Esimerkiksi tämä Vladimir ensimmäisen monumentti, joka tässä mainittiin, niin se on nimenomaan näitä sotahistoriallisen seuran käsialaa käytännössä. Ja itse asiassa, jos sinne menee katsomaan tuon seuran nettisivuja, niin se on erittäin aktiivinen tälläkin hetkellä, että päivittäin tulee niin kuin uutisia seuran toiminnasta ja miten se ottaa kantaa tähän nykyiseen tilanteeseen. Ja on niin kuin sillä tavalla hyvinkin aktiivisesti toimimassa, mikä tietysti osaltaan myös kertoo tästä sen roolista. Ja se, että miksi tämä seura ei ole vain seura, niin siihen päästään nyt oikeastaan, että kun siellä on tämmöinen puolivaltiollinen luonne. Se ei todellakaan ole niin kuin tämmöistä kansalaisyhteiskuntaa, vaan ihan suora politiikan jatke. Ja mä nyt katson kohta pikkusen sitä, että miksi näin. Ehkä semmoisena sivuhuomiona vielä, että tämä on huomattavan paljon saanut kritiikkiä venäläisiltä historiantutkijoilta, ylipäätään tiedemaailmalta, mutta että ongelmana on just ollut, että sillä on niin korkea-arvoinen tuki takanaan tällä seuralla, että siinä ei hirveästi ole se kritiikki sit lopulta auttanut. Mutta mitä tämä tekee, tämä sotahistoriallinen seura? Jos katsotaan tavallaan, niin kun, mistä tämä on lähtenyt, siis kun tämä 2012 perustettiin, niin mun ensimmäinen oma kohtaaminen oli, kun mä 2013 vuonna kirjoitin artikkelin, kun Venäjällä puuhattiin tämmöistä oppikirjauudistusta. Tarkoitus oli koulujen historian opetus uudistaa ajatuksena oli, että kun Venäjälläkin on paljon erilaisia oppikirjoja ja niissä asiat esitetään vähän eri tavalla, niin tavallaan puhdistetaan tämä historian opetus. Tehdään yksi ainoa oppikirja, minkä mukaan kaikki opettaa ja pyritään totuuteen. Eli toisin sanoen pyritään tämmöiseen, että tavallaan viedään ne ristiriidat, sieltä häivytetään ja annetaan se yksi ainoa oikea tarina. Ja tämähän on tietysti niin kuin historiaa tunteville, niin meillähän ei ole
historiassa niin kuin tämmöisiä yleensäkään kauhean paljon objektiivisia totuuksia, vaan että asioita voidaan tulkita eri tavalla. No nyt se pyrittiin häivyttämään. Silloin en tiennyt, kun 9 vuotta sitten tämän kirjoitin, että miten isoon projektiin tämä lopulta liittyy. Olin vain huolissani niin kuin Venäjän historian opetuksen tilasta, mutta nyt tiedän paremmin. Tähän nimittäin liittyy, että nyt jos katsotaan tätä tämän seuran agendaa, niin he puhuu siis ihan suoraan, tavallaan nämä tavoitteet on venäläispatriottinen kasvatus. Silloin tämä patriotismi-sana, nationalismihan ei sanana käytetä Venäjällä, se on niin kuin yhdistetään sitten yleensä kansallissosialismiin ja natsismiin. Puhutaan mieluummin patriotismista, sillä tarkoitetaan käytännössä niin kuin nationalismia. Venäjän sotilaskunnia mainitaan suoraan sotahistoriallisen seuran tavoitteissa. Menestyksekkäiden sotien korostaminen, eli tavallaan tämmöisen niin kuin, tämän poliittisen historian tavallaan sen sotilaallisen puolella nimenomaan puhutaan menestyksekkäiden sotien korostamisesta ja sitten viimeisenä suurten johtajien saavutusten alle viimaamisesta. Ja tätä ne on tehnytkin paljon. Yksi näistä toimintamuodoista on, mihinkä nyt en sen tarkemmin mene, mutta tuo kuva on sieltä, niin tämmöistä niin sanotulta nuorten leiriltä. Niitä on järjestetty viimeiset 8 vuotta tämmöisiä historialeirejä. Kuulostaa tietysti kauhean mukavalta, että siellä keskitytään historiaan, mutta ne on samalla tämmöisiä, niin kuin, sanoisinko, että puolisotilaallista koulutusta sisältäviä leirejä. Että siellä puhutaan samalla historiasta. Mutta sitten niillä on tämmöisiä mukavia nimiä, muun muassa partisaanikunnian polut ja isänmaan soturit. Ja niin kuin näkyy, niin maastoasuissa mennään. Et se on tämmöistä, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, siitä tulee tietysti monenlaisia mielikuvia, mutta tämä on se yksi toiminnan muoto, mitä tämä seura on harjoittanut. Hyvin aktiivista ja saanut avokatista tukea myös sitten, Venäjän valtiolta. Mutta ehkä se kaikkein näkyvin puoli on, mihinkä Antekin tuossa viittasi, nämä muistomerkit. Ja tässä on yksi viime vuoden syksyltä valmistunut Aleksanteri Nevskin muistomerkki, joka on tuossa ihan Viron rajalla, eli siinä Peipsijärven itäpuolella, Pihkovan alueella Samolvan kylässä. Ja paikka on sama, missä käytännössä tai tutkimusten mukaan on käyty aikanaan tämä Aleksanteri Nevski ja sitten johtamien venäläisten joukkojen tai Novgorodin joukkojen ja sitten saksalaisen ritarikunnan välinen taistelu vuonna 1241. Ja tämä on sinänsä niin kuin mielenkiintoinen tämä Aleksanteri Nevskin tapaus, että monessakin mielessä. Ja yksi on tietysti se, että Aleksanteri Nevski on tietysti ollut Venäjän historiassa ihan jo sieltä niin kuin Venäjän keisarikunnan ajalta hyvin tärkeä hahmo. Ja näähän käytännössä dumpattiin, kun siirryttiin Neuvostoliittoon, niin nämä suuret venäläiset sankarit, mutta niitä pikkuhiljaa alettiin Stalinin kaudella palauttamaan. Ja esimerkiksi Aleksanteri Nevski nostettiin tosi voimakkaasti esille nimenomaan toisen maailmansodan yhteydessä, kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Tässä on yksi tämmöinen propagandajuliste, aika kuuluisakin, missä näkyy tosissaan, tuolla on Aleksanteri Nevski on toi vasemmalla oleva kummitus tuolla, ja sitten siellä on Suvorov, 1700-luvun kenraaleja, ja sitten Vasili Chapaev, joka on Venäjän sisällissodan ajalta, eli sen vallankumouksen jälkeisiä sankareita. Ja siinä ollaan, niin kuin halutaan tavallaan luoda niin kuin tämmöinen historiallinen jatkumo siihen, että miten Venäjä ja nyt sitten Neuvostoliitto vuonna 1941 on aina joutunut puolustautumaan länttä vastaan. Ja tämä niin kuin tavallaan kytkeytyy sitten tähän narratiiviin. Ja samalla tavalla nyt, kun sitä on lähdetty nostamaan, niin se narratiivi on aika pitkälti se ihan samaa. Ja nyt tämä, jos katsotaan, että mitä tämän sotahistoriallisen seuran perustamisen jälkeen on. Tuossa on tosissaan tämä, silloin toisen maailmansodan aikana perustettiin sit erikseen vielä tämmöinen Aleksanteri Nevskin ritarikunta sanottaisiin englanniksi, mutta tietysti ritareista nyt ei puhuttu Neuvostoliitossa, mutta käytännössä tämmöinen sotilaskunniamerkki ja kunniamerkin järjestö, joka on muuten elää ja voi ihan hyvin. Tänä päivänä näitä on jaettu muun muassa tälle patriarkka Kirillille. Sitten Putinin lähipiiri on aika paljon saanut näitä samaisia merkkejä, että muun muassa tämä oligarkki Deripaska on saanut vastaavan ja aika monet sieltä hänen lähipiiristään elää ja voi hyvin. Mutta se Nevskin merkitys on tietyllä tavalla siinä
tämä historia niin kuin kaanonin rakentamisessa. Sieltä Nevskistä halutaan niin kuin tavallaan rakentaa tämmöinen hyvin selkeä narratiivi Venäjän kehityksestä tähän päivään asti. Tavallaan tehdä se semmoinen niin kuin suuri kertomus, ja siinä mielessä tämä Nevski on hyvin, hyvin keskeinen siinä. Se, mitä se Nevski teki, niin oli tietysti voitokas taistelu lännen vaikutusta vastaan. Silloin torjuttiin saksalainen ritarikunta, mutta että niin monta kertaa myöhemmin on sitten torjuttu milloin Napoleon, milloin saksalaiset, milloin mitäkin hyökkää. Ja Ruotsihan kuuluu tähän samaan, ja tietysti Suomi silloin aikanaan Ruotsin osana. Mutta nyt jos tätä seuraa katsotaan, niin se, että tavallaan niin kun, että tämä on historiallinen seura, mutta se tutkimus ei ole ihan hirveän tärkeässä roolissa. Ne kyllä julkaisee paljon kirjoja, mutta aika harva niistä on lopulta niin kun, historian tutkijoiden kirjoittamia. Siellä on muutamia mukana kyllä, mutta enemmän näön vuoksi. Et esimerkiksi tämä Medinski itse kirjoittaa mielellään hyvin paljon ja julkaisee näkemyksiä niin kun Venäjän historiasta ja sen kehityksestä. Mutta kaikissa yhteyksissä korostetaan jatkuvasti totuutta, objektiivisuutta, tieteellisyyttä, mitkä on just niitä asioita, että mitkä käytännössä puuttuu siitä toiminnasta, mutta että niitä alleviivataan jatkuvasti joka yhteydessä. Ja nämä aika pitkälti keskittyy yleensä nimenomaan, tietysti kun nimikin on sotahistoriallinen seura, niin sotilaskunniaan tämän tyyppisiin asioihin. Mukaan on, mutta yksi se puoli tavallaan tällä seuralla on myös sitten tämmöinen, toimii neuvonantajana. Tämäkin voisi olla ehkä lainausmerkeissä, että erilaisissa elokuvaprojekteissa kertomassa siitä, että miten nämä asiat tulee näissä elokuvissa esittää. Erityisesti ne on usein niin kuin sotaelokuvia, toiseen maailmansotaan liittyviä, mutta osa vanhempaa historiaa toki myös. Näitä on projekteja menossa myös useita. Mutta nyt sitten, miksi seura ei ole vain seura? Tämähän voisi kuulostaa edelleen tavallaan melko harmittomalta yhden seuran toiminnalta, mutta yksi asia, mikä on aika iso tekijä, on tämä rahoitus. Ja tästä julkaisi Novaja Gazeta, eli tämä viimeinen Venäjällä toimiva vapaa media, niitä ei oikeastaan enää ole muita kuin Novaja Gazeta-lehti, niin he teki tässä pikkusen ennen, olisiko tullut viikko ennen niin kuin Ukrainan sodan laajentumista ja tätä Venäjän niin kuin viimeisintä laajamittaista hyökkäystä Ukrainaan, niin he julkaisivat artikkelin, jossa he kävi läpi tämän sotahistoriallisen seuran rahoituksen 10 vuoden ajalta. Ja me ei puhuta ihan pikkusummista, se oli 50 miljoonaa euroa, siis nyt puhutaan euroissa, puhutaan miljardeista ruplista, mitä tälle 10 vuoden aikana oli niin kuin syydetty tämän seuran kautta eteenpäin. Ja ihan vaan niin kuin tietysti jokainen, joka vaikka Suomessa ymmärtää tiederahoitusta, niin tämä on semmoisen keski-ison niin kuin tiedelaitoksen käytännössä niin kuin vuosibudjetin koko, että aika huomattavista summista puhutaan. Sen lisäksi tämän seuran kautta on mennyt aika paljon sitten tämmöistä vapaaehtoisia lahjoituksia, mitkä sitten voidaan katsoa, että onko ne nyt sitten oligarkeilta vai mistä tulleita, mutta niistä ei ole kauhean selkeää dataa ollut. Rahoitusta on käytetty näihin muistomerkkeihin, lasten leireihin tai näihin nuorten leireihin, mitä tuossa äsken oli, ja erilaisiin historiahankkeisiin. Esimerkiksi toi Aleksanteri Nevskin monumentti, niin se hintalappu oli 2 miljoonaa euroa. Voi ajatella, että tuskinpa toi kaikki raha nyt ihan taiteilijalle meni, että voi olla, että siitä on osa sitten livahtanut muihinkin taskuihin. Ja tämä sama koskee aika monta muutakin näitä hanketta, että siellä ollaan selkeästi myös ohjaillaan rahaa sisäpiirin sisällä. Mutta kyllä niihin rahaa on saatu paljon menemään. Se isoin näistä on minkä vilautan tuossa lopussa, niin Rzhevin monumentti toisen maailmansodan sotilaille, niin sillä oli kaikista suuri hintalappu, että puhuttiin 8 miljoonasta eurosta. Huomattavan, kyllähän ne kalliita, taide on kallista, mutta että näin kallista, niin ei edes länsimaissa. Mutta sitten tämä ehkä kaikista groteskein esimerkki, kun näitä tämän seuran pystyttämiä muistomerkkejä katsotaan, niin lienee tämä Kalashnikoville omistettu muistomerkki. Tämä oli siis 5 vuotta sitten, pystytettiin Moskovaan, ja tämä on omistettu siis herra Kalashnikoville ja hänen suunnittelemalleen AK-47, joka niin kuin varmaan kaikki tietää, on maailman suosituin tuliase. Eri arvioiden mukaan
AK47 kautta kuolee 250 000 ihmistä vuodessa. En tiedä, pitääkö paikkansa, mutta kuulostaa aika osuvalta arviolta kyllä. Joka tapauksessa maailman eniten käytetty konetuliase. No, tämän monumentin hinta nyt oli 500 000 euroa, mutta se on ehkä sivuseikka. Mutta tämä Medinski, joka johtaa tätä seuraa, niin hän totesi, että AK47 on osa Venäjän kulttuuribrändiä, mikä kertoo tietysti myös jotain tästä hänen niin kuin ajatuksistaan tämän seuran ja sen toiminnan suhteen. Mutta sitten tässä tämä Ante mainitsikin jo kirkon ja tämän ortodoksen kirkon johdon, että miten se niin kuin liittyy osaltaan, niin tähän seuran toiminnassa on aika aktiivisesti olleet mukana erityisesti näiden muistomerkkien pystyttämisessä. Sitä muun muassa tämä Kalashnikovin yhteydessä, niin senkin kävi pyhittämässä sitten Venäjän ortodoksikirkko. Et käytännössä nämä kaikkien niin kuin monumenttien yhteydessä näin on toki tehty, mutta ehkä se tuntuu poikkeuksellisen groteskilta, kun kyseessä on niin kuin Kalashnikoville ja AK47:lle omistettu monumentti. Toki niin kuin täytyy muistaa, että myös Venäjän ortodoksikirkon piiristä löytyy hyvin paljon eri toimijoita, mutta valitettavasti niin kuin johdon puolella on aika vankka tuki myös tämän ortodoksikirkon ultrakonservatiiveille, jotka yleensä on nimenomaan aktiivisesti ollut tämän seuran toiminnassa mukana. Ja yksi heistä on kyllä tämä patriarkka Kirill, joka siis nousi vuonna 2009 Venäjän ortodoksikirkon johtoon. Ja heillä on aika iso rooli nimenomaan näissä tämän patriottisen historianarratiivin vahvistamisessa ja hyvin aktiivinen sellainen, että ei pelkästään niin kuin, että pakotettuna oltaisiin toimittu, vaan hyvin aktiivisesti oltu siinä mukana. Ja näitähän on viime vuosina aika monia sotilaskirkkoja on myös rakennettu joko valtion suoralla rahoituksella tai sitten epäsuoralla tuella. Se kuuluisin lienee tämä Venäjän asevoimien katedraali, joka pystytettiin tänne Patriot-teemapuistoon, joka on siis Venäjän asevoimille omistettu. Onko se sitten huvipuisto vai teemapuisto, miten sitä nyt haluaa sitten nimittää. Mutta vielä tässä kuvana täältä tosissaan palataan tuohon Aleksanteri Nevskin monumenttiin viime syksyltä, niin siellähän meillä on nämä keskeiset toimijat, eli Putin löytyy sieltä ja siinä on Medinski keskellä ja patriarkka Kirill ja sitten vielä Pihkovan metropoliitta Tihon, joka on kanssa näitä ultrakonservatiiveja, pidetään Putinin luottopappina. Mutta nyt vielä ennen kuin siirrän tuohon Martille, niin tavallaan siitä, että miksi tämä yksi seura, nyt vielä palataan siihen kysymykseen, miksi seura ei ole vain seura. Ja se yksi aika iso tekijä siinä on moni, kun katsotaan tavallaan kontekstia, missä tämä toimii, ja se on moniäänisyyden häviäminen. Eli ei ole muita toimijoita, ei enää päästetä ääneen kuin tämä yksi ainoa seura käytännössä. Ja tavallaan aika symbolinen, pitäisin symbolisena tapahtumana niin kuin, tai samanaikaisena tietyllä tavalla, että kun tämä sotahistoriallinen seura perustetaan 2012, niin Memorial-järjestö on niin kuin samaan aikaan joutunut niin kuin kasvavien valtion toimien kohteeksi ja entistä isompaan ahdinkoon. Ja ne, kelle Memorial ei ole tuttu, niin tämähän on Venäjän vanhin ihmisoikeusjärjestö. Käytännössä se on neuvostoaikana perustettu. Ja se, että minkä takia tämä on niin tärkeä myös historian tutkimuksen osalta, on se, että tämä järjestö on käytännössä ollut niin tärkein niin kuin Stalinin vainojen tiedon keräämisen osalta. Ne on kerännyt uhrien nimiä, tietoa eri hautapaikoista. Se on se, mistä on päässyt käsiksi siihen, että ketä Stalinin vainoissa on kuollut, missä on kuollut, milloin on kuollut. Että he on tavallaan ollut se toimija, jolla on ollut se paras tieto näistä asioista. Toki niitä ahdisteltiin jo aiemmin pitkin 2000-lukua, mutta se oli pienimuotoisempaa. Et vasta 2012 jälkeen tämä Memorialin ahdinko oikeastaan on niin kuin pahentui vuosi vuodelta, kunnes sitten joulukuussa, siis viime joulukuussa 29. päivä tuli korkeimman oikeuden päätös Memorialin lopullista sulkemisesta. Päätöksessä perustelut, siellä on toki paljon muutakin, mutta kaksi keskeistä asiaa.
Memorial loi väärää mielikuvaa Neuvostoliitosta terroristivaltiona, oli tämä toinen perustelu, ja toinen oli kunniakkaan neuvostomenneisyyden tahraaminen luultavasti rahaa vastaan. Viitattiin siis siihen, että tämä Memorial-järjestö oli ulkomaiden agentti, mikä on se keskeinen perustelu esimerkiksi aika monen muunkin niin kuin hankalaksi koetun järjestön sulkemiseen, ulkomainen raha. No tämähän ei pidä paikkaansa, toki ne on tukea saanut ja toimii kansainvälisesti, mutta että kyllä se käytännössä niin kuin venäläisten perustama järjestö on. Tämähän on jäänyt ehkä Suomessa mun mielestä vähäiselle huomiolle, että meillä enemmän on ehkä saanut huomiota tämä Juri Dmitrievin tapaus, joka on siis Memorialin hyväksi toiminut, eli hänhän on tämä Sandarmuin ja näiden Karjalan alueen vainoja tutkinut ja hautapaikkoja, ja ehkä senkin takia meillä saanut enemmän näkyvyyttä kuin muuten tämä Memorial, mutta kuuluu tavallaan tähän samaan vyyhtiin. Ja nyt sitten ihan tavallaan lopuksi tämä iso kokonaisuus, että mikä tästä tavallaan tekee seuraamisen arvoisen mun mielestä tästä sotahistoriallisesta seurasta. Ja tavallaan se on tämä iso kuvio, eli sananvapauden niin kuin rajoittaminen sieltä viimeistään 2010 alusta lähtien, että pikkuhiljaa näitä keskeisiä medioita on otettu valtion kontrolliin. Televisio ensin käytännössä kokonaisuudessaan, printtimedia, radiot, tavallaan niin kuin otettu hallintaan lähes kaikki mediat. Pitkään tietysti sosiaalinen media on ollut ongelmallinen, mutta tämän sodan myötä niin käytännössä siitäkin päästään. Tänään tuli esimerkiksi Facebookin sulkemista sitten päätös, vaikka aika monet niin kuin omatkin venäläiset tutut on jo käytännössä niin kuin lopettanut Facebookin päivittämisen ihan sen takia, ettei valtiolle tule sitä tietoa heidän mielipiteistään, mutta nyt se suljetaan ilmeisesti lopullisesti. Tietysti tähän samaan pakettiin kuuluu tämä kansalaisyhteiskunnan alasajo, eli kilpailijat. Ei ole tämmöiselle seuroille, ei käytännössä enää ole niin kuin semmoisia haastajia sen näkemyksille. Ja samalla tietysti kun tieteen vapautta rajoitetaan, että ollaan tavallaan hiljennytty, puhutaan, tämä sotahistoriallinen seura niin kuin puhuu niin kuin he olisivat se historian tutkimus, mitä he ei ole. Kyllä Venäjällä historian tutkijoita on, mutta he ei vaan saa ääntään kuuluviin tältä alta. Näin. Minä päätän osuuteni tähän ja siirretään Martille. Kuuluu. Hyvä. Joo, mä puhun Venäjä 3.0. Eli ensimmäinen Venäjä, eli Venäjä 1.0 oli tsaarien Venäjä ja sitten Venäjä 2.0 oli tämä punainen Venäjä, eli Neuvostoliitto, ja nyt ollaan Venäjässä 3.0. Ja katsotaan vähän, että kun tässä puhuttiin historiasta aika paljon jo, niin mä tavallaan puhun myöskin historiasta pikkasen eri kantilta. Koska olen yliopistotutkija ja opettaja, niin pitää aina lähteä jostain teoriasta liikkeelle. Kun mä tein väitöskirjaa, niin mä löysin semmoisen 70-luvulla Yhdysvalloissa kehitetyn teorian, jonka nimi on strategisen kulttuurin teoria, millä mä pyrin selittämään sitä, että miksi Venäjä toimii kyberympäristössä semmoisella tavalla, joka meidän mielestä ei ole rationaalinen tapa toimia, mutta on venäläisten mielestä äärimmäisen rationaalinen tapa. Ja mä löysin selittäväksi teoriaksi tämmöisen strategisen kulttuurin teorian. Siis mä pyrin ymmärtämään, ja kun mä sanon ymmärtämään, niin mä en pyri hyväksymään, mitä Venäjä tekee, vaan pyrin ymmärtämään, että miksi Venäjä tekee jotain asioita tietyllä tavalla, mikä tuntuu meistä epärationaaliselta, mutta on itse asiassa, kun ymmärtää, minkä prisman läpi Venäjä maailmaa näkee, niin ymmärtää, että sehän onkin rationaalista. Esimerkiksi hyökätä Ukrainaa. Se on meidän mielestä epärationaalista, Venäjän mielestä se on rationaalista. Niin ja tässä on 70-luvulla sanon Jack L. Snyder kehitti tämmöisen strategisen kulttuurin teorian, oli peliteoria, kun ne mietti sitä, että miten Neuvostoliitto reagoi rajoitettu ydinsotaan Yhdysvaltojen kanssa, ja sitten mietittiin peliteoriaa ja nollasummapeliä ja niin edelleen, tällaisia näin. Ja yhtäkkiä tämä Jack L. Snyder tajusi, että etenkin kun oli hävinnyt Vietnamissa. Amerikka oli hävinnyt Vietnamissa ja rupesi miettimään, että miten ne voi hävitä semmoiselle pienelle alikehittyneelle kansalle, heidän mielestä alikehittyneelle kansalle. Ne mietti, että kaikki ei riippu pistinten lukumäärästä vai jostain muusta. Ja rupesi kehittämään tämmöistä strategisen kulttuurin teoriaa. Strategisen kulttuurin teoria tarkoittaa sitä, että pyritään selvittämään, että
mitkä tekijät vaikuttaa sen valtion käytännössä, sen valtion johtajien päätöksentekoon ja miten ne siihen vaikuttaa. Ja idea on siis se, että jos on kyky hahmottaa, että mitkä tekijät vaikuttaa sen valtion johtajien päätöksentekoon ja tiedetään, miten ne siihen vaikuttaa, niin meillä on kyky ennustaa. Meillä voi olla kyky ennustaa, että mitä jatkossa tulee tapahtumaan. Ja tämä Jack L. Snyder kehitti tämän teoria. Tästä sitten kehittyi 70-luvulta alkaen tällainen kansainvälisen politiikan teoria. Ja nyt me ollaan kolmannessa, neljän sukupolvessa. Ja ketä tämä kiinnostaa, niin on tuo Johnstonin kirja. Hyvä kirja. Se kertoo muinaista Kiinasta ja siellä Kiinan johdon strategista kulttuurista, mutta joka tapauksessa hyvä kirja. Eli strateginen kulttuuri tarkoittaa sitä, että miten joku valtion johto kokee siihen maahan kohdistuvan uhan ja miten se vastaa siihen uhkaan. Eli siis se on keino selittää, miten Venäjä kokee siihen kohdistuvan uhan ja miten se siihen reagoi. Se on siis se strategisen kulttuurin ydin. Ja mä yritän nyt käydä läpi lähinnä tätä, että miten Venäjä mitkä asiat siellä Venäjällä, tai mitkä asiat vaikuttaa Venäjän strategiseen kulttuuriin? Ja täältä historiasta puhuttu jo paljon. Ja historiahan oikeasti on se, mikä vaikuttaa huomattavan paljon Venäjän strategiseen kulttuuriin. Venäläiset miettii hirveän paljon historian kautta asioita. Plus sitten vielä, ne ei pelkästään mieti, vaan niitä koulutetaan ihan pienestä asti, niille opetetaan historian kautta asioita. Ja kolmanneksi, se valtion johto pitääkseen sen kansan siinä sotamoodissa tai niiden johtajien takana, Putinin takana ja niille, ne vielä korostaa, niin kuin tässä äsken me kuultiin näissä kahdessa erinomaisessa luennossa tai esityksessä, kuultiin, että miten se johto ikään kuin korostaa, ja varsinkin suuren isänmaallisen sodan myytti, se on ihan jotenkin valtava. Eli venäläiset näkee niin kuin historian kautta kaikki, valtavan paljon enemmän kuin me. Me katsotaan niin kuin eteenpäin, venäläiset katsoo taaksepäin aika pitkälle. On meilläkin historia tietysti kollaat sun muuta, mutta se ei ole niin ratkaiseva, vaan me katsotaan eteenpäin jo. Mutta venäläiset ei, ne on koko ajan historiassa. Ja ajatellaan niin maahan hyökkäykset. Eli niiden niin kuin siinä geneettisessä perimässä on pelko siitä, että joku tänne aina hyökkää. Mongolit hyökkäsivät 1240, Napoleon hyökkäsi sinne, saksalaiset on hyökännyt molemmissa maailmansodissa, ruotsalaiset on hyökännyt sinne, mun isäkin on hyökännyt sinne, 41 ei päässyt pitkälle, ja sitten puolalaiset. Puolalaiset on yksi perivihollinen noille venäläisille. Puolalainen on paha niin kuin, se on niin kuin semmoinen perivihollinen. Yllättäen kyllä, niin ne vanhanaan periviholliset oli Ruotsi ja Puola. Turkki on hyökännyt, tappeli Katarina Suuri, tappeli Krimistä turkkilaisten kanssa ja niin edelleen. Eli Venäjällä on paljon vihollisia, siinä on aina hyökätty, eli niiden historiassa perimmässä tarinassa on se, että joku tänne aina hyökkää. Siksi meidän pitää olla varuillamme ja siis meillä pitää olla kova, vahva johtaja. Mä palaan tuohon johtajaan kohta myöhemmin. Sitten tämä sisäiset levottomuudet, siellä on aina vähän kapinoitu. On Stenka Raasinia ja Boris Godunovia ja vaikka ketä. Dekapristit ja niille, eli siellä on aina niin kuin tavallaan myllätty. Noin 100 vuoden välein se maa on käännetty ylös alasi. Romanovit, ennen Romanoveja oli sekasorroaika, jolloin Ruurikin suku sammu ja ei ollut uutta tsaaria. Puolalaiset mellasti siellä ja oli nälähätä ja sitten oli kolme valeprinssiä, jota jokainen työnsi, niin kuin, että hänestä tästä tulee maanjohtaja ja niin edelleen. Ja kansa kärsi. Kansa silloin oppi, että tämmöinen itsevaltius, vahva itsevaltius on parempi kuin sekasorto. Ne oppi sen siellä jo. Ja noin 100 vuoden välein se on aina käännetty ylösalaisen se maa. Ensin tuli tämä sekasorroaika, sitten tuli Pietari Suuri, joka taas käänsi sen länsimaiseen asentoon. Sitten tuli tämä dekapristikapinat sun muuta, Nikolai ensimmäinen. Ja sitten tuli lokakuun suuri vallankaappaus. Ja sitten just kun taas vuosilta oli vaihtumassa, tuli Jeltsin. Että se on aina niin kuin myllätty sitä maata. Joku on sanonutkin, että Venäjä on matkalla koko ajan jonnekin, ja juuri kun se on pääsemässä jonnekin, se palaa lähtöruutuun. Ja tämä tapahtuu noin 100 vuoden välein. Nythän tapahtuu vähän tiukemmin, koska Jeltsinin aika oli 30 vuotta sitten, ja nyt ilmassa on semmoista väreilyä, että Venäjä on ehkä taas palaamassa lähtöruutuun. Katsotaan, miten käy. Mutta siis sisäiset levottomuudet, ne on niin kuin hyvin tyypillistä Venäjälle.
Ja sitten tämä Neuvostoliiton hajoaminen, aivan traumaattinen kokemus, ja sitä ruokitaan vielä. Sitä tulee joka päivä telkkarista, että Neuvostoliitto hajosi, koska länsi teki näin ja niin edelleen. Että se on niin kuin Putinille valtava trauma, henkilökohtainenkin trauma. Hän oli siellä Itä-Saksassa, ja hän joutui ongelmiin, kun kansa mellakoi kadulla, ja hän soitti Moskovaan, mitä tehdään, ja hän sanoi, että Moskova ei vastaa. Ja hän on päättänyt, että Moskova vastaa aina jatkossa, kun joku sinne soittaa. Eli nämä on hyvin tämä venäläinen strateginen kulttuuri niin kuin liittyy Putinin elämään hyvin vahvasti myöskin, ja hän kun johtaa maata, niin se tulee sieltä kautta, niin kuin me äsken kuultiin. Ja Naton laajeneminen, se on niin kuin se toinen traumaattinen asia. Maantieteelliset tekijät, jos me lähdetään tuolta vaikkapa Ukrainan länsirajalta tai Puolan länsirajalta kohti Moskovaa, siinä ei ole mitään luonnollisia esteitä. Se on yhtä tasankoa. Siinä on muutama joki ja Pripetin suot, eikä oikeastaan mitään. Sitten on äärimmäisen helppo hyökätä hevosilla, panssarivaunulla, niin kuin on tehty. Eli se synnyttää venäläiselle tämmöisen niin kuin haavoittuvuuden tunteen. Eli yhdessä sen historiallisen kokemuksen kanssa, että joku tänne yllättäen hyökkää, eli on tämmöinen Barbarossa-syndrooma. Se, kun yhdistyy tähän maantieteeseen, että meidän ja sen vihollisen välissä ei olekaan mitään. Ennen siellä oli Varsovan liitto, ja sitten nuo neuvostotasavallat, Baltian maat, Valko-Venäjä ja Ukraina, ja äiti-Venäjä köllötti siellä turvassa siellä takana. Nyt nämä molemmat vyöhykkeet poistuivat 90-luvun alussa, kun Varsovaliitto hävis ja Baltian maat vapautui ja Ukraina vapautui. Niin yhtäkkiä äiti-Venäjä olikin siinä eturintamassa. Eli meillä on siis turvattomuuden tunne, joku tänne aina hyökkää yllättäen, ja nyt meillä ei olekaan enää mitään suojavyöhykettä siinä edessä. Eli kaksi tekijää, mitkä vaikuttaa siihen, miksi Ukrainaan hyökättiin. Ja sitten on tämä teknologian jälkeenjääneisyys. Eli Venäjä on aina ollut pikkasen jälkeenjäänyt. Silloin kun mongolit vallotti sen, niin se jäi Euroopassa. Euroopassa oli keskiaika, skolastiikka, kaikki tämmöiset hienot asiat. Venäjällä oli tämä itämainen meininki. Ja Venäjä jäi jo siellä 1200-1300-luvulla jälkeen lännestä. Ja sen jälkeen tuli kommunismi on kauhean innovoiva aate, ja edelläänkään niin siellä ei niin kuin tavallaan innovoida. Eli se Venäjä koko ajan niin kuin on jäänyt jälkeen lännessä teknologisesti, noin 2-10 vuotta jäljessä, riippuen mistä korkea teknologian alasta me puhutaan, mutta Venäjä on jatkuvasti jäljessä, mikä taas aiheuttaa sen, että ne joutuu operoimaan hybridiympäristössä, informaatioympäristössä, että ne ei haasta länttä sotilaallisesti, vaan ne haastaa informaatioympäristössä lännen tai kyberympäristössä tai missä milloinkin, koska ne teknologisesti ei pärjää lännelle. Ukrainalle ne luuli pärjäävänsä, mutta näyttää nyt siltä, että ei välttämättä näin tule käymään Ukrainankaan kanssa. Ja sitten nämä ideologiset tekijät, eli se on aina ollut keskitetty yksinvalta. Siis kun mongolit toi sinne yksinvallan. Kiova Venäjä, missä tässä mainittiin, niin se oli tällainen demokraattinen, vähän niin kuin Ateena, että siellä oli tämmöinen kansankokous, missä ihmiset päätti asioista. Sen jälkeen, kun mongolit tuli, ne toi ehdottoman yksinvallan sinne. Eli Kaani oli se, joka päätti. Kukaan muu ei. Kaani päätti asioista, jos haastoit Kaanin, pää poikki. Ja sen jälkeen sitten, kun Konstantinopoli kukistui ja Moskova oli syntynyt jo ruhtinaskunnaksi, niin tämä Konstantinopolin kirkollinen istuin meni sinne Moskovaan, jolloin kirkollinen ja taivaallinen ja maallinen valta yhtyi siellä Moskovassa, jolloin se tarina meni niin, että se johtaja, se ei ollut tsaari vielä silloin, koska vasta Iivana Julma oli ensimmäinen tsaari, mutta siis se ruhtinas ja se taivaallinen valta, ne yhdistyi, eli se on erehtymätön se johtaja, ja jos sä haastat sen johtajan, sä et haasta pelkästään johtajaa, vaan sä haastat sen taivaallisen vallan. Taivaallista valtaa ei kannata haastaa, ja tämä sama idea periytyi sinne kommunistiajalle. Ihan samalla tavalla. Siellä oli siis erehtymätön johtaja, ja sitten siellä oli se uskonto, marxismi ja niin edelleen. Ja jos sä haastoit sen, niin gulakki heilahti heti. Välillä heti olit leirillä, tai jos yleensä jäit henkiin, tai ei ollut mielisairaala. Eli se sama idea oli siis se, että älä haasta sitä johtajaa, koska hän on saanut vallan sieltä ylempää. Ja tämä edelleen, nyt Vladimir ensimmäinen, hän on saanut vallan, en tiedä mistä, koska siellä hän semmoista aatetta ei tällä hetkellä olekaan, mutta vahvasti siihen uskontoon taas siellä vedotaan, niin kuin Kirill, Putinin valtaa, kun hän piti tämän virka-astujaispuheen, niin Kirill, josta tätä puhuttiinkin, niin oli eturivissä ensimmäisenä siellä.
seisoi, eikä ole sattumaa. Se kattaus varmaan ei ole sattumaa, että miten siellä seistää. Eli siis se ehdoton yksinvalta, eli Putin on ehdoton yksinvalti, joka on saanut valtansa jostain paljon korkeammalta kuin normaali johtaja. Eli häntä ei kannata haastaa. Eli tässä on niin kuin näitä venäläisen strategisen kulttuurin komponentteja, ja niistä kun lähtee pohtimaan sitä, että miksi ne hyökkäsi Ukrainaa, tai miksi ne hyökkäsi Georgiaa, tai miksi ne pelottelee vaikka meitä, niin ymmärtää sen. Ja miten se näkyy, miten se näkyy strategisessa kulttuurissa? Niillä on haavoittuvuuden tunne. Niillä on haavoittuvuuden tunne oikeasti, sitten sit haavoittuvuuden tunnetta vielä ruokitaan. Sitä haavoittuvuuden tunnetta vielä ruokitaan sen takia, että luodaan niitä viholliskuvia. Ukrainalaiset on natseja. Aika hauska, toi Zelenski on siis maailman ainoa natsijuutalainen. Siinä vaiheessa mulla rupesi vähän niin naurattaakin jo, että miten juutalainen voi olla natsi, mutta venäläisessä mytologiassa tai narratiivissa Zelenski on sekä natsi että juutalainen, eikä kukaan venäläistä kiistä. Jos se kiistää, niin se voi saada se 15 vuotta vankeutta. Ja sitten tämä sisäisten vihollisten pelko, että ne pelkää, että siellä aina joku yrittää jotain. Sen takia siellä on vahva kansalliskaarti. Putin ei luota edes asevoimiin, vaan siellä asevoimiin ja Putinin väliin on perustettu se 340 000 miehen kansalliskaarti, jota johtaa se tyhjä katse Solotov, sorvari, jolla on kenraali Everstin arvo. Niin hän johtaa sitä kansalliskaartia. Hänen tehtävä on suojella Putinia, koska Putin ei luota enää asevoimiin. Putin ei oikein luota enää tiedustelupalveluihinsakaan. Ja siellä alkaa tiedustelupalvelut rupeaa selvittämään välejä jo tällä hetkellä pikkuhiljaa siellä. NATO on vihollinen numero ykkönen, niin kuin aina ollut. Ja piiritetyn linnakkeen konsepti, eli ne siis kertoo, että heidät on piiritetty. Länsi piirittää meitä ja länsi on paha. Sitten on tällainen klausewitzilainen käsitys voimankäytöstä, eli ne hyvin sujuvasti pystyy käyttämään voimaa. Siis voimankäyttö on politiikan jatke, niin kuin me nähtiin Ukrainassa, Georgiassa ja niin edelleen. Niillä ei ole mitään kynnystä siirtyä sodasta rauhaan, rauhasta sotaan, vaan ne käy meitäkin vastaan koko ajan sotaa sillä harmaalla alueella, kyberympäristössä, informaatioympäristössä, ydinvoimalaympäristössä, jääkiekkoympäristössä, KHL-ympäristössä ja niin edelleen. Eli äärimmäisen taitavasti käy sotaa meitä vastaan. Kuten muistatte, ne oli teknologisesti jälkeen jääneitä, niiden pitää valita se, miten ne käy meitä vastaan sotaa. Niin ne käy meitä vastaan sotaa ei aseilla, vaan kaikella muulla. Ja ne käy sitä koko ajan, koska niillä ei ole semmoista niin kuin meillä on, että on sota ja rauha, vaan ne hyvin taitavasti operoi siinä sodan rauhan välissä, siinä harmaan eri kerroksissa, kuitenkaan menemättä sen kerroksen tai sen rajan yli, jolloin me voidaan sanoa, että te käytte sotaa meitä vastaan. Ja tämä on tärkeä meidän ymmärtää, ja tämä on meidän tärkeä ymmärtää erityisesti nyt, kun tämä NATO-keskustelu alkaa, koska sieltä tulee täysi laita hybridivaikuttamista, ihan varmasti, ja meidän ei tule pelätä sitä, mutta meidän pitää tunnistaa se. Hyvä. Sitten tämä jatkuva sodan narratiivi, eli Venäjä on koko ajan sodassa, ne on koko ajan lännen kanssa sodassa, ja meillähän on sellainen teoria, että jos me ollaan hiljaa, laitetaan pää puskaan, niin ne ei huomaa meitä. Se ei pidä paikkaansa. Me ollaan Euroopan unionin jäsen, ja me saadaan ihan samalla tavalla kylkeemme kuin kaikki muut Euroopan jäsenmaat, nyt kuin tälläkin hetkellä, koska me ollaan mukana sanktioissa jo. Eli semmoinen teoria, että jos me ollaan kilttejä, niin ne ei tee meille mitään, niin se ei pidä paikkaansa, koska tälläkin hetkellä ne tekee meille koko ajan jotain. Laaja uhkaspektri, joo, mä puhuinkin sitä jo, eli ne hyökkää laajasti ja näkee myöskin se hyökkääjän tulevan laajasti Venäjälle. Asevoimien turvallisuuden rooli on kasvanut ja nyt ne on niin isot jo, että ne pitää ruveta selvittelemään välejään keskenään siellä, siitä on nähty jo. Ja tämä puskurivyöhykkeet, niin kuin mä sanoin, että koska niillä ei enää ole sitä puskurivyöhykettä, niin Ukrainasta pyritään muodostamaan tämmöistä puskurivyöhykettä nyt Valko-Venäjästä, joo. Siellä, missä ne pystyy työntämään sitä puolusta eteen, ne työntää sitä. Se ei puhu pelkästään maantieteellisesti, vaan meidän mielissä. Eli puhuu sellaista informaatiogeopolitiikasta. Ne pyrkii myöskin työntämään sitä puolustustaan eteenpäin niin kuin ihmisten kognitiivisessa ympäristössä. Eli meidän mielissä. Kaikkien meidän mielistä käydään tällä hetkellä kovaa taistelua. Ja tullaan tämän kevään aikana käymään vielä kovempaa taistelua. Seuratkaa vaan. Ja sitten tämä hybridisodan käynti, no siitä mä puhuinkin jo. Ja naapureita pyritään kontrolloimaan. Tämä liittyy osittain siihen kognitiiviseen ympäristöhallintaan. Eli tällä tavalla tämä rakentuu. Ja nyt kun tähän pakkaa siis sen, että miksi ne hyökkäsivät Ukrainaa. Sen takia, että ne pelkää. Tai se tarina on, että ne pelkää, että joku sinne Venäjälle aina hyökkää.
vaikka eihän NATO sinne mennä hyökätä. Mutta joka tapauksessa on hieno tarina kertoa, koska ne ei voi laskea sitä Ukrainaa pois. Sen takia ne hyökkäs sinne. Sitten jos ajatellaan, mikä Venäjä on vielä. Toinen juttu, mikä käydään läpi, on se, että miten Venäjä on muuttunut. Venäjä on muuttunut sillä tavalla, että tsaarien aikana se oli autoritäärinen. Se oli kleptokratinen, se oli korruptoitunut. Siellä oppositio vainottiin, länsimaat oli uhka. Siellä oli yksinvalta, siis se, joka oli saanut Jumalalta sen vallan, jota ei voinut haastaa. Silloin oli messianen tehtävä, yhdistää kaikki slaavilaiset kansat. Se pyrki laajenemaan alueellisesti, ne usko venäläisyyteen ja taktinen totuus. Taktinen totuus tarkoittaa sitä, että valehdellaan tai käytetään sellaista taktista totuutta, jolla päästään irti ikävistä tilanteista. Niin kuin vaikka Lavrov sanoi siellä, kun se oli siellä neuvottelussa, että eihän Venäjä ole hyökännyt Ukrainaa. Ja sitten seurauslaus sanoi, että emmekä hyökkää muihin maihin. Eli se tarkoitti, että ne oli hyökännyt Ukrainaa. Mutta joka tapauksessa niin venäläisyys on sellainen tapa, eikä se pidetä sitä ei pidetä yhtään pahana. Se on niin kuin kuuluu siihen kulttuuriin, semmoinen taktinen totuus. Vranjoi, jolla siis... jos valehdellaan sen oman ryhmän tavoitteiden saavuttamiseksi, niin se oma ryhmä ei tuomitse sinua valehtelijana, vaan hyväksyy, että hyvin käytetty taktista totuutta. Silloin kun venäläiset meni sen Krimille 28. helmikuuta 14, niin Putinhan sanoi, että ei ole venäläisiä joukkoja. Kuvitelkaa, että meidän ylipäällikkö sanoisi meidän jostain joukosta, joka olisi jostain ulkomailla, että ei ole suomalaisia joukkoja. Niin ei varmaan olisi pojat tyytyväisiä, että ylipäällikkö kieltää omat miehensä, mutta venäläiset sotilaat olivat ylpeitä siitä, että heidän ylipäällikkö käytti taktista totuutta, koska siellä lännessä me oltiin niin, että no jos ne on venäläisiä, niin ketä ne on? Ja kolmen päivän päästä, kun se alue oli otettu haltuun, niin Putin muisti, että hai, olihan ne venäläisiä joukkoja, jolloin niin kuin tavallaan tämä taktisen totuuden tehtävä harhauttaa, voittaa aikaa ja sumuttaa sitä vastustajaa. Ja se kuuluu siihen kulttuuriin. Se tulee sieltä mongolivallan ajalta, koska venäläiset oppi siellä mongolivallan ajalta, että ainoa tapa jäädä henki on lahjoa, varastaa ja valehdella. Ja ne on syvällä siellä kulttuurissa vielä. Hyvä. Eli tuommoinen oli tsaarien Venäjä. Sitten tuli Neuvostoliitto. Samanlainen autoritaarinen johtamisjärjestelmä, korruptio, oppositiota vainottiin, länsimaa oli uhka, näennäisdemokratia, messianen tehtävä jälleen kerran yhdistää kommunismilla kaikki maat, alueessa laajentumispyrkimys, uskonvenäläisyys ja taktinen totuus. Onko tämä mikään ei muuttunut ennen kuin sitten tuli Jeltsinin aika? Jeltsinin aika oli mielenkiintoista aikaa, sitä sanotaan demokratiaksi, se oli rosvokapitalismin aikaa kuitenkin, mutta puhutaan, siis virallisesti puhutaan demokratiasta siellä, ja venäläisille jäi hirveän paha kuva demokratiasta, koska se oli sitä rosvokapitalismia, että mummoille annettiin kuponki, ja sitten se nahkatakkinen kaljupää tuli ja haki sen kupongin pois ja vei sen jollekin olikarkille, joka sitten osti jonkun ison öljyfirman ja vastaavan näillä kupongeilla, mitä mummoilta kerättiin pois. Eli se tavallaan se käsite demokratia, niin se on niin kuin venäläiset ei ymmärrä, mitä tarkoittaa demokratia. Ja sitten siellä miettii jopa NATO-jäsenyyttä. Ne oli vähän hukassa, ne ei tiennyt oikein, ketä ne venäläiset on. Ja sitten tuli tämä Vladimir ensimmäinen suuri, eli Putin, ja taas mikään ei muuttunut. Autoritaarinen korruptio, kleptokratia, ohjattu demokratia, messianen tehtävä, laajentumispyrkimykset. Ja nyt jos katsoo sitä Venäjän historiaa, sieltä kun mongolithan ei lähteneet pois. Ne julmat, kiduttavat, valehtelevat ja varastelevat mongolit eivät lähteneet siis pois sieltä, kun mongolivalta lakkas, vaan ne sulautui siihen kansaan. Ne oli 200 vuotta sulautunut siihen kansaan. Ja ne eivät siis lähteneet, ne ei pakanneet laukkuja häipyneet, vaan ne jäi sen kansaan. Sieltä kun lähdetään liikkeelle, tämä punainen tarkoittaa korruptioa, laajentumispyrkimyksiä, valehtelua ja näennäisdemokratiaa. Ja tämä vihreä, näkyykö tämä vihreä tällä? Näettekö sitä? Täällä on ihan pieni pätkä, mikä tarkoittaa demokratiaa ja sananvapautta ja niin edelleen. Ja sitten tuo punainen jatkuu taas. Niin nyt jos me niinku uskotaan, että se maa muuttuu, jos teille joku sanoo, että Venäjä demokratisoituu tai sitten tulee tämmöinen normaali länsimaa, niin muistakaa tämä kuva. Takariviläiset ei varmaan näe tätä vihreätä pätkää täällä. Eturivissä just näkyy tämä vihreä pätkä. Mutta siis tämä on niinku totuus. Tämä on ihan totuus. Tämä ei ole mun keksimä juttu, vaan tämä on ihan
mitä on tapahtunut. Tämä on niin kuin hyvä muistaa. Mun mielestä mä voisin lopettaa oikeastaan tähän kuvaan. Tämä on niin kuin tärkeä muistaa. Tuo pieni vihreä pätkä, muistakaa, se on kerran ollut siellä. Ja mä uskon, että kukaan meistä tässä salissa oleva, vaikka täällä olisi vauvojakin, onko täällä vauvoja, ei tule näkemään toista tämmöistä vihreätä pätkää elinaikana. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Ja kaikille näistä todella asiantuntevista ja hyvistä esityksistä. Ja olihan tätä aika hurjaa kuunnella kyllä. Huhhuh. Mutta kello on nyt sen verran paljon. Mä olin ajatellut, että mä pyytäisin teitä kommentoimaan toisianne. Mutta haluaisitteko sanoa ihan tosi nopeasti jonkun kommentin toisillenne? Tuleeko mieleen jotakin sellaista? Jokainen sanoi yhden kommentin jommalle kummalle toiselle alustajalle. No, jos mä aloitan, tietysti molemmat esitykset huikean hyviä, tosi mielenkiintoinen katsoa, että miten tavallaan venäläinen yhteiskunta toimii ja kuinka eri tavalla se toimii verrattuna meihin. Ja tavallaan se, että mikä meidän tietynlainen semmoinen niin kuin aistiharha tai näköharha on, kun me mietitään venäläisten toimia, niin musta näissä molemmissa tulee äärettömän hyvin esille se, että miten vaikea meidän on tavallaan ymmärtää ja ehkä sijoittua sen niin kuin toisen asemaan, toisen kenkiin. Mutta samalla kun meillä on vaikea asettua niihin kenkiin, niin meidän pitää muistaa myös ehkä, että se toinen puoli näkee sen ihan yhtä hankalaksi asettua meidän kenkiin. Että siinä suhteessa tämä suhde on hirveän monimutkainen ja kompleksinen. Minusta tämä avaa sitä aivan älyttömän hyvin. Ehkä tämä oli mun tämmöinen niin kuin kokoava kommentti, ennemmin kuin mikään täsmäkysymys, jota sitten ehkä voidaan siirtää mieluummin yleisölle. Joo, ehkä jos jonkun asian niin kuin tuosta nostasin, niin kuin molemmat on niin kuin hyvin pitkälti kummankin kanssa niin kuin asioista samaa mieltä, että missä ollaan ja minkälainen tämä kehitys on ollut. Ehkä sillä tavalla niin kuin tuosta Martin puheenvuorosta niin kuin problematisoisin ehkä tavallaan sitä niin kuin historiallisen kehityksen pitkiä linjoja, että mä en ehkä sillä tavalla itse näe sitä välttämättä niin pessimistisessä sävyssä, etteikö me joskus tulla näkemään vielä niin kuin Venäjällä demokratisoitumiskehitystä. Mutta osittain siinä voi tietysti olla semmoinen, niin kuin mä aina mietin sitä, että kuinka paljon on kyse semmoisesta niin kuin omasta harhasta, että kun tavallaan niin kuin mietin niin kuin venäläisiä kollegoja ja paljon ystäviä, tutkijoita, jotka niin kuin on hyvin länsimielisiä ja tavallaan niin kuin se heidän maailma on niin kuin hyvin toisenlainen kuin tavallaan mikä niin kuin se Putinin Venäjä-kuva on, ja he niin kuin hahmottaa tavallaan sen Venäjänkin hyvin eri tavalla. Ja mä niin kuin aina näen sen eron, siis musta on hirveän tärkeää korostaa sitä, että Putinin Venäjä ja niin kuin tavallaan se niin kuin valtaa pitävien maailma on ihan toinen kuin tavallisen venäläisen, tai sanotaanko nyt sitten, mä en tiedä, tavallisenkaan venäläisen, sekin on aina, se herättää toisinaan vähän niin kuin ehkä myös pessimismiä, mutta että myös että Venäjällä on hyvin toisenlaisia voimia. Esimerkiksi ottaisin vaikka ton Memorial-järjestö, joka on niin kuin edustaa totaalisen toisenlaista Venäjää kuin Putin. Mutta hirveän vaikea sanoa, mä oon aina todennut, että mun ei kannata niin kuin ennustajaksi ryhtyä, että mä katson asioita taaksepäin historioitsijana ja sillä tavalla niin kuin huono laatimaan tulevaisuusennusteita, mutta katsotaan. Voisin kyllä tietysti Martin kanssa ehkä lyödä vetoa, jos löysin vetoa ylipäätään mistään, että kuinka käy. Joo, mä puhun tämän mikin kautta. Mä oon kanssa samaa mieltä, kun mä puhun Venäjästä, niin mä en tarkoita venäläisiä ihmisiä. Mä rakastan venäjän kieltä, venäjän kulttuuria, aivan loistava kerta kaikkiaan. Mutta kun mä puhun Venäjää, en mä tarkoita Venäjän nykyjohtoa, siis Venäjän nykyjohtoa. Että ei tule sellaista kuvaa, että mä oon venäläisvastainen, päinvastoin, ei. Mä oon filosofiamaisteri venäjän kielestä ja rakastan sitä kieltä. Se on Tolstoin, Dostojevskin ja Vladimir Vysotskin kieli. Mutta se johto tällä hetkellä, mä puhun siitä. Ja se, että millä mä perustelen sitä, että mikään ei muutu, johtuu siitä, että se järjestelmä
se on sellainen kleptokratinen, eli varkaiden valta, mikä tarkoittaa siis sitä, että meillähän 4 vuoden välein valitaan uusi johto, ja meillä on politiikka erikseen taloudessa. Talous elää omaa elämäänsä, ja meillä on poliittinen johto, joka vaihtuu 4 vuoden välein. Siellä on taas se systeemi, että kun sä etenet siinä järjestelmässä, saavutat tietyn asteen siinä hallinnossa, sulla on oikeus sahata tietty osa sitä valtion rahaa itsellesi. Ja mitä korkeammalle sä pääset siinä kleptokratiassa, sen enemmän sä voit varastaa. Mikä tarkoittaa siis sitä, että sä et mistään hinnasta tule luopumaan siitä omasta asemasta. Nythän siellä on kauhean vinkuminen, kun Peskovin tytär muun muassa, on rahat loppu, niin sehän soitti isille jo, että isi, että ei hänellä ole mitään tekemistä sanktioiden kanssa, että miksi hänelle ei ole rahaa enää. Niin siis se, että kun sä pääset korkealle, niin sä pääset tietylle asteelle, sä saat varastaa 1 000 000 vuodessa, kun sä pääset ylemmässä, sä saat varastaa 10 000 000 vuodessa, niin edelleen. Niin se, ne, jotka on siellä ytimessä, jotka varastaa, niille ei ole mitään mielenkiintoa sanoa, että hei, tehdä silleen, että toi porukka saa valita 4 vuoden välein uudet johtajat. Kun taas meillä se on niinku ihan niinku näitä perusjuttuja, demokratian perusjuttuja, että me valitaan meidän johtajat aina. Niin tuosta ehkä tulee mieleen vähän myös vaikka toi USA:n toi Trumpin kausi, jolloin varmaan jossakin määrin niin kuin, oli tällaista rahojen vaihtamista taskusta toiseen. Mutta näistä kaikista alustuksista minusta tuli todella hyvin niin kuin, käsitys siitä, että miten se on se autoritäärinen johtajuus siellä, joka yhdistyy siihen patriottisuuteen, jos ei käytetä sitä nationalismia tässä sitten, mutta patriottisuuteen ja sitten toi uskonnon ja sen ortodoksikirkon niin kuin, todella tärkeä osuus siinä, että se on musta, niin kuin tuli näistä kaikista jotenkin tosi hyvin kyllä kävi ilmi. Mutta me voitaisiin ehkä nyt kyllä ottaa yleisöltä kysymyksiä. Tämä varmasti herätti tosi paljon kaikenlaisia sieltä ensimmäisenä. On ehkä hyvä käyttää sitä mikkiä, niin saadaan tuonne lähetykseen. Tämän pitää saada toi. Sen pitää siihen. Eli Karilla on tiedustelu taustaa, niin haluatko arvioida meidän isänmaan tämänhetkisen poliittisen johdon tilannekuvaa? Onko se oikea, realistinen ja ajantasainen? Ja toinen, jos yksi vaihtoehto on, että tämä sotarikollinen Putin siirtyy toiseen hiippakuntaan sisällissodan seurauksena, haluatko arvioida, paljonko sieltä näitä tovereita venäläisiä lähtee pakolaisiksi Allegro-junalla tai jollakin muulla rajan yli? No nythän meillä on aikaa, meillähän ei ole nyt viikkoa aikaa, tästä täytyy vähän oikoa. Siis sä kysyt nimenomaan meidän oman poliittisen johdon. Kyllä. Joo, mä en siihen puutu. Mä oon sanonut että meillä on hyvät puolustusvoimat, toimiva tiedustelu ja viisas valtionjohto. Se riittäköön tähän. Mulla ei ole niin kuin oikeuksia eikä pätevyyksiä arvioida meidän valtiollista johtoa. Mutta kun puhuit valtiollista johdosta, niin ihan selvästi Venäjän valtionjohto on tehnyt hyökkäyspäätöksen väärin perustein. Eli siellä se tiedustelutieto, joka heille on annettu, on väärää tai he on tulkinut sitä väärin. Eli he on lähtenyt 150 000 miehellä hyökkäämään ja nyt niillä on miehet loppu. Et Venäjällä on toimittu huonosti tässä näin. Ja se toinen kysymys oli pakolaisia, jos tulee sisällissotaan, niin paljonko lähtee eri maihin? Venäjältä en osaa sanoa. Tällä hetkellä Ukrainassahan on muistaakseni noin 6 000 000 pakolaista lähtenyt jo. Ukrainan 40 000 000 kansasta, noin 6 000 000 pakolaista. Ne on siinä lähialueella Puolassa niin edelleen, pelkästään jo senkin takia, että ne pääsee ilman Schengenin, ne pääsee Schengenin rajan yli ilman viisumia. Toinen on se, että niitä on helppo mennä sinne, koska ne puhuu samaa kieltä käytännössä. Mutta että jos Venäjällä syttyy sisällissota, mitä en usko, sinne siellä ei syty sisällissotaa, vaan jossain vaiheessa ne voimaministeriöt varmaan selvittelee välejään, mutta se ei laukaise semmoista pakolaisaaltoa, että voidaan olla suhtkot rauhallisia, toivottavasti. Tämä muistetaan. Mä sanoin toivottavasti. Saanko mä ihan nopeasti pikkusen ehkä haastaa tai vielä kommentoida tuota tiedustelutietoa ja sitä niin kuin arvioita Ukrainassa, kun mua, tämä on ehkä osittain semmoinen kysymys Martille ja semmoinen yleinen pohdinta myöskin, koska se, että meillähän on se mielikuva, että Putin tai Venäjän asevoimat on toiminut niin kuin aika väärän informaation varassa, mutta toisaalta meillä on ehkä myös aika vähän kiinnitetty huomioon siihen, että kyllähän se Ukraina
ennen hyökkäystä oli myös hyvin semmoinen niin kuin ristiriitojen repimä maa. Ja mä luin siis, Venäjän sotilastiedusteluhan ne teki myös Ukrainassa kyselyjä ja siitä, että miten ukrainalaiset vaikka suhtautuu presidenttiinstituutioon, miten ne suhtautuu paikalliseen Ukrainan parlamenttiin, miten ne luottaa asevoimiin, poliisiin, vastaaviin, niin niissähän niiden keräämä tieto oli kuitenkin hyvinkin semmoista, että Ukraina on aika jakautunut kansa, luotto presidenttiin ei ollut kovin korkea, luotto erityisesti niin kuin sikäläiseen parlamenttiin oli tosi alhainen, että varmaan niin kuin osittain venäläiset on toiminut tämän tilannekuvan varassa myöskin, ja sehän, mä ajattelin, että se ei ole niin kuin siinä mielessä ihan täysin väärä se tilannekuva, mutta ne on niin kuin täysin jotenkin väärin arvioinut sen, että mitä ehkä se hyökkäys sitten aiheuttaa, että mikä on tavallaan sitten puolustajan tämmöinen tietynlainen niin kuin toimintamalli, moraali. Suomi talvisodan alla voisi olla tietyllä tapaa ehkä semmoinen verrokki siinä, että Stalinille ehkä syötettiin vielä enemmän virheellistä tietoa, mitä Putin on saanut, mutta se, että kyllähän Ukrainakin oli suhteelliseen ristiriitojen repimä maa, ja varmaan niin kuin tällä asenteella venäläiset on lähtenyt sinne, että ei kun marssitaan vaan sinne ja sitten ne luovuttaa tämän taistelunsa. Joo, haluaisiko Simo lisätä tähän vielä jotain ennen kuin otetaan se yleisökysymys, seuraava pyydetty puheenvuoro? En mä tiedä, onko mulla tähän varmasti. Nämä vaan. Missä se on se? Siihen asentaa. Venäjähän on valtava maa, ja nyt nämä kaikki skenaariot, ja mistä kaikki tämä historiakin kumpuaa, tapahtuu siinä tasangolla, joka lähtee tuolta Saksan länsiosista ja loppuu sitten jonnekin sinne. Minkälaiset skenaariot voisi olla, mitä tapahtuu Uralin takana ja semmoisissa paikoissa, jossa vaan niin kuin ihmiset on köyhiä, tuottaa urania ja öljyä ja terästä, ja varsinkin tuolla kauko-idässä Vladivostokin ympäristössä, jossa voisi odottaa. Siellä on nytkin ollut erilaisia liikehdintöjä, mutta ne on hyvin lähellä Japania, ja siellä voisi pelkästään sen pitkän välimatkan takia ja lännen, eli Japanin läheisyyden takia tapahtua jotain. Otetaanko kaikilta lyhyt näkemys tästä? No, otetaan lyhyt näkemys. Mun näkemys asiasta, että mitä siellä tapahtuu, niin varmaan hyvin pitkälle siellä tapahtuu Kiina. Siis Venäjän kaukoitähän on joka tapauksessa jo sidottu hyvin vahvasti siihen niin kuin Kiinan talousalueeseen. Tietysti Uralin takainen Venäjä, Siperian Venäjä on hyvin resurssirikas, siellä on paljon luonnonvaroja, mutta ongelmahan siellä on nimenomaan just se, että ne on logistisesti niiden luonnonvarojen louhinta, niiden saaminen ikään kuin markkinoille on hankalaa. On se niin kuin logistisesti, että ne vaikka tulisi sieltä takaa länteen tai näin päin pois. Mun näkemys, semmoinen jonkinlainen arvio ehkä siitä on, että erityisesti niin kuin Uralin takainenkin Venäjä on yhä vahvemmin ja vahvemmin sidottu Kiinaan. Vähän niin kuin nämä entiset neuvostotasavallat siellä, Kazakstanit ja Turkmenistanit ja vastaavat. Joo, tuo on sinänsä niin kuin ihan hyvä kysymys ja Venäjä on iso maa, ja se helposti niin kuin meiltä unohtuukin oikeasti, että miten iso. Mutta kyllä mä niin kuin jotenkin itse mä ajattelen, että jos niin kuin Venäjällä jotain lähtee tapahtumaan, niin kyllä mä melkein pitäisin sen katseen ehkä siellä niin kuin Moskova-Pietari-akselilla niin kuin sillä tavalla, että sieltä sen, niin kuin minä uskon, että sen niin kuin tavallaan isomman muutoksen täytyy lähteä. En tiedä, perustanko tämän sitten siihen, että ennenkin on ollut niin kuin levottomuuksia eri puolilla, jotka on sitten saatu tukahdutettua, mutta niitä kahta isompaa kaupunkia on aika paljon vaikeampi enää sitten tukahduttaa. Mutta tuohon, mitä Ante otti esille ja mihinkä en tiedä, olitko niin kuin tarkoitus viitata, niin, mutta että kyllähän se, niin kuin mitä kauemmas itään mennään, niin Kiina on koko ajan lähempänä, ja mä oon niin kuin koko ajan tässä. Mä niin kuin ajattelen, siis totta kai se on, niin kuin Venäjä on nyt se akuutti toimija, ja niin kuin sillä tavalla
uhka niin kuin kansainvälisissä suhteissa ja ylipäätään niin kuin kansainvälisen politiikan näkökulmasta. Mutta kyllä mä henkilökohtaisesti olen koko ajan niin kuin, huolissaan siitä, että miten Kiina reagoi, koska se on niin kuin se iso peluri. Venäjä on aika pieni kuitenkin niin kuin tänä päivänä sitten, kun Kiinaan verrataan, mutta ainakin toistaiseksi nyt näyttää ihan, eivät niin kuin, sillä tavalla ole ainakaan selkeästi Venäjän tukena tässä asiassa, mutta minä olen paljon huolestuneempi kyllä Kiinasta vielä tässä aina. No, hyvin lyhyesti, eli energia ja Kiina on ne, jotka vaikuttaa siihen kaukoitään. Eli Kiina hamuaa niitä energiarikkauksia, mitä siellä Uralin takana on, ja toisaalta sitten taas Venäjä ja Kiina ovat löytäneet toisensa, koska ne on yhteinen vihollinen Yhdysvallat. Eli siinä on pakkoavioliitto tavallaan sitten siellä, koska Yhdysvallat on se paha myöskin siellä idässä. Joo, odotellaan tässä muita. No joo, siellä olikin kysymys. Eli tuosta, kun siellä Venäjällä nyt tämä sananvapaus on melkein niin kuin tyrehdytetty, niin mitenkä tämän, niin kuin, miten siellä kansa saa tämän totuuden tietää ja saako ne sitä tietää, kun ne on tämän propagandan varassa ollut ties kuinka kauan ja nyt suljetaan Facebookit ja Twitterit ja kaikki mahdolliset ja ei ole vapaata mediaa, niin miten sinne saadaan sille tavallisille venäläisille niin kuin totuus tästä sodasta ja että saataisiin se, niin kuin siellä kenties se kansa sit nousemaan vastaan näitä diktaattoreita. Olisi kyllä kiinnostava kuulla jokaiselta tästäkin näkemys, koska tämä on varmaan aika keskeinen. Aloittaa. Siis venäläisethän on äärimmäisen taitavia informaatiotilan hallinnassa. Niillä on 100 vuoden kokemus. 1923 Tšekaan, eli KGB edeltäjän perustettiin tämmöinen desinformaatiotoimisto, jonka tehtävänä oli toisaalta toimittaa länteen propagandaa, eli syöttää länteen propagandaa ja vaikuttaa niin kuin läntiseen päätöksentekoon ja sitten blokata sitä informaatiota, mikä tulee Venäjän sisälle. Eli niillä on niin kuin 100 vuoden perinne, ja venäläiset äärimmäisen taitavasti yhdistää sen lavetin ja sen sanoman. Eli ne puhuu informaatiopsykologisesta ja informaatioteknologisesta vaikuttamista tai sodan käynnistä. No, niillä on niin kuin 100 vuoden perinne siinä, ja ensin se oli sanomalehti, sitten siihen tuli elokuva, sitten siihen tuli radio, sitten siihen tuli televisio, nyt siinä on internet. Ja tällä hetkellä mitä ne tekee, ne rajaa sitä omaa informaatioympäristöönsä. Pari viikkoa sitten tuli laki voimaan, missä sanottiin tosiaankin, että jos kerrot virallisen totuuden ulkopuolisista asioita, tästä sodasta esimerkiksi, saattaa tulla 15 vuotta vankeutta. Ja sitten ne rajoittaa sitä omaa internettiään koko aika. Tämä sosiaalinen media ajetaan siellä alas. Ne valmistautuu eristämään oma internetissä tarvittaessa kokonaan globaalista internetistä ja niin edelleen. Eli ne niin kuin toimii kahdella rintamalla, informaatiopsykologisella ja informaatioteknisellä rintamalla koko ajan, että ne pystyy eristämään tavallaan sen omat ihmisensä tästä länsimaista informaatiosta. Ja samalla ne valmistautuu hyökkää koko ajan siinä informaatioympäristössä sekä teknisesti että psykologisesti meitä vastaan. Eli niillä on niin kuin pitkä perinne. Se, miten me saadaan informaation sisään, se onkin aika haastava juttu. Koska ne pienestä asti niille opetetaan, että Neuvostoliitto oli hieno maa ja ne oli sankareita, jotka kaatui Neuvostoliiton puolestaan ja niin edelleen. Ja länsi on paha. Ruotsalaiset, suomalaiset ja niin edelleen. Haastava homma. Joo, minun kanssa sillä tavalla, niin kun, toi on melkein niin kun, semmoinen, minkä kanssa on paljon niin kun pyöritellyt viime aikoina, että nimenomaan tämä kysymys, että miten sen jälkeen, kun niin kuin, vapaa media on käytännössä täysin tukahdutettu, ja nyt kun tämän sodan myötä saadaan yhteydet katkaistua länteenkin, ja ei ole enää niin kuin, tavallaan niitä siltoja on hirveän vähän, niin miten se tieto saadaan perille. Ja mä en osaa sanoa, että miten se menee, mutta että siinä mielessä mä oon niin kuin, toisaalta myös huolestunut siitä, että kun me katkaistaan niin kuin kaikki tieteelliset yhteydet, kaikki niin kuin tavallaan kulttuuriyhteydet, niin mun pelko on se, että me tehdään myös palvelus Putinille siinä. Että tavallaan niin kuin ne viimeisetkin kanavat, mitä pitkin sitä tietoa voi mennä lännestä niin kuin venäläisille, niin me katkaistaan ne. Ja sitä ei mun mielestä pitäisi tehdä.
Toisaalta mä oon vuosikausia itse tutkinut, siis mä oon, niin kun mun oma ala on nimenomaan Neuvostoliiton historia, niin mä oon tutkinut, miten et tavallaan niin kun Neuvostoliitossa niin kun tiedon välitystä, enkä mä nyt tarkoita niin kun virallisia kanavia, vaan miten niin kun epävirallisesti tietoa hankittiin, koska Neuvostoliittohan kontrolloi mediatodellisuutta hyvin, tai niin kun periaatteessa hyvin niin kun tiukasti. Kaikki niin kun media oli valtion kontrollissa periaatteessa, mutta neuvostoliittolainen oli aika taitava siinä tiedon hankkimisessa muita reittejä, huhujen kautta, kuuntelemalla ulkomaisia radioita, hankkimalla tietoa matkailijoilta, että tavallaan niin kuin niitä epävirallisia tiedonsaantikanavia oli tosi paljon. Ja siihen mä luulen, että niin kuin jonkunlainen perinne Venäjällä ehkä edelleenkin elää siinä, että ymmärretään, että miten sitä tietoa hankitaan nimenomaan sen niin kuin valtiomonopolin ulkopuolelta. Ei ne sokeasti usko sitä niiden mediaa. Siis siellä on paljon ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää, että se on ihan niin kuin valtion bullshittia, mitä siellä niin kuin syötetään, ja ne ymmärtää, että jostain se pitää saada se oikea näkemys, ja ne pystyy sen löytämään. Se on vaikeaa, mutta että se, ja aikaa vaativa prosessi, mutta että mä toisaalta myös uskon siihen, että ne kanavat kyllä löytyy. Joo, mä luulisin, että varmaan aikaa vaativa prosessi on tässä aika avainsana. Mä jossain määrin suhtaudun aika pessimistisesti siihen, että miten venäläiset saa totuuden ja miten ne saa tietää, mitä vaikka Ukrainassa on menossa. Ehkä varmaan semmoinen yksi realistinen kanava siihen on nämä sotilaiden äidit, että siinä vaiheessa, jos on siinä tilanteessa, että tappioita vielä tulee paljon lisää ja äidit on niitä, jotka kyselee poikiensa perään, niin siitähän on aikaisemminkin osoitusta, että esimerkiksi niin kuin tämän tyyppisiä kanavia pitkin nämä tiedot saattaa alkaa levitä. Mutta kun mä oon itse tämmöinen aika lännettynyt ja mä seuraan vaikka semmoista mediaa kuin New York Times tai The Atlantic tai vastaavaa, mä kuuntelin olisiko ollut viime viikolla yhtä podcastia, ja siinä nimenomaan Ukrainassa vangiksi jäänyt venäläissotilas sitten soitti kotiin isälle, isä asui Nizhny Novgorodissa, ja poika kertoi, että hän on jäänyt täällä Ukrainassa sotavangiksi. Ei se isä uskonut sitä ollenkaan, että siis eihän, siis miten sä niin kuin puhut tuollaisesta, koska eihän siellä ole mitään sotaa. Ja siitä käytiin tätä keskustelua, että miten tavallaan oma isä ikään kuin kieltää sen niin kuin poikansa tarinan. Ja tämä on vain yksi tarina ja paljon muita tarinoita, että siellä on niin kuin ikään kuin monia totuuksia. Siellä on virallinen totuus ja varmaan sitten pinnan alla on monia totuuksia, niin kuin kaikissa totalitaarisissa järjestelmissä on. Mutta ehkä tämä niin kuin kuvaa semmoista tietynlaista tilaa, missä monet elää tällä hetkellä, ja sen tilan murtuminen varmasti tulee kestämään aika pitkään. Tämä on ehkä vähän pessimistinen arvio, mutta se on ehkä pessimistinen realistinen arvio, uskoisin. Joo, siellä on nyt kaksi kysymystä, joo. Eli ensin siellä sinipaitainen herra ja sitten oranssihuivinen rouva. Joo, mä en tiedä kuinka moni tässä salissa yleensä tunnistaa tämmöisen, onko se sitten, mä en tiedä mikä se on, globalisti ja sitten tavallaan vastakohta on nationalisti. Eli nationalistihan tarkoittaa kansallisvaltion ajattelutapaa ja toimintaa ja globalisti vain koko maailmanlaajuista valtiota. Ja nyt minusta kysymys on, nämä olivat tietysti esityksinä sinällään hyviä, mutta minusta puhuttiin niin kuin enemmän aina seipästä kuin aidasta. Eli kysymys on tuolla selkkauksessa tuolla Ukrainassa, niin tämmöistä mediasodan loppuhuipentumista, joka päättyi aika pian. Ja siellä on nyt kun viimeisillä hengitoreissa on tämä globalistien kaikki nämä, Ukrainahan on, niin kuin koko Ukrainan alue on viimeinen pesäke tämmöiselle ylimaailman korruptoneetulle hallinnolle kaikki ne lieveilmiöiden, muun muassa tämänkin kaupungin media ja tämänkin talo, missä me ollaan, ja kaikki
AY-liikkeet ja muut Suomessakin niin ovat tämän tietyn tyyppisen globaalisti lahjonnan käsikassaroita omilla alueillaan. Ja näin ollen mä en ole mikään sotahistoria, mä oon uimatieteen kandidaatti ja yrittäjä, mutta... Anteeksi, mulla on niin huono kuulo. Saatko sen kysymyksen nyt reippaasti? Niin, en tiedä, onko tässä meidän kysymystä, mutta mä sanon vaan, että nyt koko ajan puhutaan niin kuin enemmän aidan seipäistä kuin itse aidasta. Eli kysymys on maailmanlaajuista valtavasta mediasodasta, jossa globalistit viimeisiä oljenkorsiaan koittaa käyttää sillä, että ne on... Sehän on valtavaa tykitystä, mitä tulee niin kuin länsimedian kautta, johon Suomi kuuluu. Ja siinä ei anneta niin kuin vaihtoehtoa toiselle osapuolelle. Ja niin, tämähän oli taas, niin kuin tämmöistä... Onko se, joo, nyt saasko sen kysymyksen vielä? Ei tässä ole mitään kysymystä, mä vaan totean. No selvä, okei, hyvä. Selvä. Sitten mennään siihen seuraavaan. Joo, kiitoksia. Maria Aholainen, mä oon kulttuuripäällikkönä Jyväskylän kaupungilla ja sen takia mä niinku käytän vähän toista näkökulmaa tähän kulttuuriin. Suomellahan ei ihan hirveästi ole tällaista niinku kulttuurista kanssakäymistä, aina mietin, että sitä voisi olla enemmänkin, mutta tietysti pitkäaikaista ja säännöllistä. Miten esimerkiksi, jos mietitään nyt tätä kulttuurikanssakäymistä, mitä meillä on ollut Venäjän kanssa, suomalais-venäläinen kulttuurifoorumi ja näin päin pois, niin tulisiko sitäkin niin kuin pohtia jotenkin tämmöisen niin kuin vaikuttamisen näkökulmasta, että onko siinä ollut tämän tyyppisiä pyrkimyksiä tai jollain näyttelyprojekteilla tai jollain muulla tämän tyyppisillä niin kuin taideperusteisella kulttuurilla? Onko teillä kokemusta tästä? Osaatteko? Haluatko Martti kommentoida? No, mä en oikeastaan kuullut kysymys, minulla oli huono kuulla. Joo, tämä on aina ihan hyvä kysymys, että kuinka paljon niin kun tämmöisissä yhteyksissä niin kun tapahtuu tai mikä on niin kun Venäjän valtion rooli niissä. Mun kokemus on, että aika pieni lopulta. Ja mä perustan tämän siihen, että yksi asia, mitä on niin kun paljon niin kun tutkinut, on niin kuin Neuvostoliiton aikainen kulttuurivaihto. Neuvostoliittohan oli niin kuin, voi pitää myös tämmöisenä niin kuin kulttuurisena suurvaltana, joka hyvin paljon niin kuin pyrki käyttämään esimerkiksi taidevaihtoja ja muun muassa niin kuin Suomen kanssa erilaisissa niin kuin yhteyksissä tavallaan kulttuuri ja vallankäytön välineenä. Ei toiminut kauhean hyvin. Et jos niin kuin ajatellaan, että paljonhan meillä oli kulttuurivaihtoa, mutta että lopulta niin kuin tavallaan se, että kuinka paljon sillä pystyi niin kuin saamaan oikein minkäänlaista niin kuin poliittisia tuloksia aikaan, niin eipä saanut. Ja kyllä se niin kuin enemmän jäi siihen niin kuin kulttuuriin. Mä luulen, että tavallaan, tietyllä tavallahan Venäjän niin kuin toiminnassa on joitakin piirteitä. Ollaan niin kuin lähetetty jonnekin Syyriaan venäläistä sinfoniaorkesteria soittamaan ja tehty siitä tämmöinen mediaspektaakkeli ja näin. Mutta se on aika vähäistä. Hyvin pientä. Et mä luulen, että nämä on niinku taas alueita, jotka on jätetty aika pitkälti rauhaan, tämmöiset suomalais-venäläiset kulttuurifoorumit ja ylipäätään niinku, sanotaan niinku ystävyyskaupunkitoiminta ja niinku venäläisten taiteilijoiden vierailut. Ne, niinku tavallaan, ne ei hirveästi kiinnosta niinku Venäjän johtoa. Ja siinä mielessä niinku, mä näen, että se on myös ehkä pikkusen harmi, että kun näitä on meillä niin kuin ollut paljon puhetta siitä, että nämä niin kuin täytyy leikata kokonaan, nämä niin kuin tämmöiset yhteydet ja ettei anneta vaikuttamismahdollisuuksia, niin eipä niiden kautta hirveästi kyllä vaikuteta. Että mä luulen, että enemmän sit sinne kansalaisyhteiskunnan suuntaan. Ja mä ajattelen, että ne on niitä, että mitä kautta voidaan sit antaa toivoa niille kansalaisyhteiskunnan toimijoille, jotka ei ole siinä niin kuin Putinin kanssa samassa kelkassa ja vastustaa sotaa muun muassa. Et toki se on vaikea niin kuin erottaa niitä sieltä keskenään, mutta mä en niin kuin näe, voi olla, että tietysti on naivi, mutta en näe, että siinä paljon niin kuin vahinkoakaan tapahtuu, että sitä toimintaa jatketaan, mitä nyt vielä on olemassa. Ja tuntuu, että se voisi olla ehkä yksi keino levittää sitä tietoa, tai siis just sitä, niin kuin, sitä ehkä värittymättömämpää niin kuin tietoa siitä, mitä Ukrainassa on käynnissä. Joo. Tässä on paljon niin kuin puhuttu Putinista nimenomaan ja niin kuin hänen vaikutuksestaan. Ja tässä ilmeisesti kävi vähän niin, että Putin tuli leiponeeksi yhden
niin kuin maailman sankaripresidentin, joka on tällä hetkellä Ukrainan presidentti. Hän on tullut yhdistäneeksi Ukrainan yhtenäiseksi. Eurooppa saavutti noin viikossa sellaisen yhtenäisyyden, että meistäkään kukaan ei arvannut, että niin tapahtuisi. Ja nyt jos ajatellaan, Suomessa käydään NATO-keskustelua parhaillaan hyvin paljon, niin onko mahdollista, että siinä kävisi niin, että Putinin klikissä ja Putinin aivoissa, jos Suomi muodostaa hirmu pitkän kaavan keskustelun, niin se saattaisi olla meille niin kuin haitaksi? Voiko olla, että tämä koetaan ikään kuin heikkouden osoituksena, jos meillä menee hirmuisen kauan käydä NATO-keskustelua? Okei. Siis meillähän käydään NATO-keskustelu varmaankin sen takia, siis meidän NATO-keskustelun pituuden säätää se, että me ollaan demokratia. Meillä pitää käydä kansalaiskeskustelu, meillä pitää käydä parlamentaarinen valmistelu, ja sen jälkeen me tehdään päätös kyllä tai ei. Ja sen jälkeen me sitten liitytään tai ei liitytä. Ja mä uskon, että tällä hetkellä venäläiset tiedustelijat, niitä kiinnostaa Suomessa kolme asiaa. Niitä kiinnostaa F-35, niitä kiinnostaa Suomen NATO-jäsenyys ja niitä kiinnostaa sanktiot. Ja niitä ne seuraa ihan hulluna, 25 tuntia vuorokaudessa ne seuraa varmaan niitä. Niin on aivan varma, että ne ymmärtää sen, että meidän NATO-keskustelun pituuden, se ei, meidän heikkous, meidän siis kansan heikkous tai meidän vahvuus ei määritä sitä meidän NATO-keskustelun pituutta, vaan se demokratia, missä me eletään, se määrittelee sen. Kansalaiskeskustelu, parlamentaarinen valmistelu, päätös ja sen jälkeen mennään tai ei. Kyllä ne sen tietää. Eli mun mielestä me ei osoiteta heikkoutta siinä, että me käydään se keskustelu. Me osoitetaan vahvuutta siinä. Silloin me saadaan se 62%, mikä tällä hetkellä Naton puolesta, niin sen keskustelun jälkeen, kun ihmisille selviää, että Nato ei ole aggressiivinen sotilasliitto, niin sen jälkeen me varmaan noin 75% on sitä mieltä, että meidän tulee liittyä Natoon. Mikä on meidän vahvuus? Mä voisin tuohon vielä napata just sen verrankin, että varmaan tässä just oleellista nimenomaan on se, että se keskustelu käydään niin kuin meidän kaavoja, meidän lähtökohdista mukaan, eikä sitten ehkä edes liikaakaan mietitä niitä häiriötekijöitä, koska miten se vaikuttaa Putiniin, niin sitä nyt varmaan aika, ja hänen suunnitelmiin taikka vallankäyttöön, niin on ehkä tämän jo nyt olemassa olevan tiedon valossa ihan mahdoton arvioida. Eli se, että jos me toimitaan meidän omalla tavalla, niin se on oikeastaan se tapa, miten meidän kannattaa toimia ja mihin se toiminta sitten perustuu, niin kuin Martti hyvin avasi. Joo. Siellä on kysymys. Vihreä paita täällä. No niin. Venäjä on yksi aika suurin maantieteellisesti oleva valtio, ja kuitenkin sen näköjään pitää vielä laajentua, niin onko tämä vasta yksi steppi? Tuleeko toisia steppejä? Niin, tämä on oikeastaan aika jatkumoa tuohon edelliseen kysymykseen, niihin Putinin aivotuksiin, eli siis tietysti yksi, minkä mä mun esityksestä oikeastaan jätin pois vähän aikasyistäkin, plus siitä, että mä en ole niin syvällä Venäjän historiassa ja nykystrategisen kulttuuriasiantuntemuksessa ja nämä muut, mutta siis Putinillahan on semmoinen käsitys kuin venäläinen maailma, Ruskii Mir, ja sen mukaan venäläinen maailma koostuu venäjänkielisistä alueista plus sitten alueista, jossa Venäjä on vähemmistökielenä, kuten Ukrainassa tai sekin nyt tietysti on varmaan kyseenalaista, onko Venäjä edes vähemmistökieli. Zelenski esimerkiksi puhuu venäjää omana kotikielenään ja käyttää sitä perheen parissa ja on tehnyt viihdeuran venäjänkielisenä. Mutta joka tapauksessa venäläisillä on tällainen ideologinen aaterakennelma, mitä on vahvasti just oikeastaan 2010-luvulla
ajettu eteenpäin näiden just erilaisten säätiöiden ja vastaavien kautta, jossa tarkoituksena on just se, että me tehdään propagandaa tämän venäläisen maailman puitteissa. Se kyseisen säätiön johtaja on Neuvostoliiton tai Stalinin ulkoministerin lapsenlapsi, siis Vyacheslav Molotovin lapsenlapsi vetää tätä projektia. Että en tiedä, kannattaako siitä hakea jotain historiallisia mahdollisia kiintopisteitä, mutta varmaan hyvin paljon tämän hetken tilanne Ukrainassa ja sitten miten Putin saa tästä näin itsensä revittyä irti, niin ohjaa myös sitä tulevaisuuden suuntaa. Varmaan pitkässä aikavälillä jotenkin Venäjä pyrkii laajentumaan, mutta minne, niin varmaan ensisijaisesti näille niin kuin venäjän kielisille tähän Ruskimiir-alueeseen. Joo, kai se, minä niin kuin ajattelen sillä tavalla, tietysti tässä vaiheessa tekisi mieli sanoa, että kun tuollakin kun menee, miten menee Ukrainassa, niin millä välineillä. Että hirmu vaikea niin kuin ajatella ihan tässä niin kuin pieneen hetkeen ainakaan, mutta että kaipa se nyt niin kuin pidemmällä aikavälillä, minä nyt ajattelisin siitä, että riippuu, että miten tälle nykyjohdolle käy. Että se, että jos niin kuin Putin jollain keinoin pystyy jatkamaan tai sitten joku siitä lähipiiristä niin kuin tätä, niin sitten voi toki olla. Mutta kun se on, mä niin kuin näkisin, että se ratkaisu avaimet on, mitä siellä Venäjällä tapahtuu. Että se on niin kuin tavallaan se avain ehkä siihen, että miten sitten jatkon kanssa. Ja tuohon se täytyy sanoa tuohon niin kuin Ruskimir ja tämä venäjänkielinen maailma, niin onneksi tämä venäjänkielinen maailma niin kuin Venäjän ulkopuolella on hyvin osoittanut, että ne ei ehkä jaa tätä näkemystä todellakaan. Että se on selkeästi ollut vähän niin kuin pettymyskin siinä, että miten esimerkiksi Ukrainan venäjänkielinen väestö on reagoinut tähän Venäjän hyökkäykseen, että tavallaan se, että mikä tuossa, siis mä en hirveästi tykkää tässä yhteydessä niin kuin talvisotavertauksista, mutta tässä ehkä voidaan niin kuin se sallia, että tavallaan se toimi yhdistävänä, niin kuin, että se yhdisti se hyökkäys lopulta sitten niin kuin sen hyvin jakautuneen maan, jossa niin kuin ukrainalaisten tai ukrainankielisten ja venäjänkielisten välit oli paikoin hyvin huonot. Toki niin kuin paljon muitakin, että välillä se erottaminenkin on tosi vaikeaa, mutta ei siitä jaosta enää ole niin kuin paljonkaan jäljellä. Toki katsotaan sitten, mitenkä kun nuo sotatoimet päättyy, että onko politiikka yhtä sekaavaa jatkossakin, mutta nyt ainakin näin. Joo, mä puhuin sitä strategista kulttuurista. Kaikilla valtioilla on oma strateginen kulttuuri. Jos ajattelee meidän strategista kulttuuria, niin meidän strateginen kulttuuri, meidän itsenäisen ajan, se oli ensin reunavaltiopolitiikkaa, pyrittiin hakemaan reunavaltiosta turvaa, ja ennen talvisota haettiin Ruotsista turvaa. Talvisota, anteeksi vertaus, sodittiin yksin, ja sen jälkeen sitten piti tehdä tämmöinen strategisen kulttuurin ratkaisu, ja liittouduttiin de facto Natsi-Saksan kanssa, koska piti valita kahdesta paholaisesta se vähemmän paha, niin me valittiin Saksa, koska me oltiin Venäjän kanssa tai Neuvostoliiton kanssa sodittu. Ja sen jälkeen ensimmäinen tämmöinen ihan oikea strategisen kulttuurin valintapiste meille tuli, kun me solmittiin YYA-sopimus. Eli YYA-sopimus oli siihen aikaan äärimmäisen hyvä sopimus, koska se takasi meille turvallisuuden, se rauhoitti meidän Neuvostoliitto ja Suomi-suhteessa takasi meille turvallisuuden. Se käänsi meidän narratiivin nurinpäin, että meidän viholliset tulikin meidän paras ystävä, ja täällä rupesi palalaikkaorkesterit sun muut laukkaamaan, mutta joka tapauksessa me hyväksyttiin se. Ja sen jälkeen sitten, mitä tapahtui 1991, kun neuvostot luhistui, niin tuli meidän strategisen kulttuurin seuraava murrosvaihe. Me liityttiin Euroopan unioniin. Ja strategisen kulttuurin muutos, se muutokseen, siihen vaikuttaa joku ulkoinen sokki, siihen vaikuttaa maan sisäisen tämmöisen ideologisten ajatusten törmäyttäminen Saksassa. Saksa ei lähettänyt joukkoja ennen Bosnian sotaa ulkomaille, koska siellä oli se pasifismi oli niin vahva. Vasta kun ne näki, että mitä pahaa Bosniassa oli tapahtunut, ne lähetti kriisältä joukkoja Bosnia esimerkiksi. Meillä ihan sama juttu. Meillä oli tavallaan niin kuin tämmöinen puolueettomuus ja sitten tämmöinen liitto tai puolueellisuus ajatukset
1995 ne törmättiin ja liityttiinkin Euroopan unioniin. Mutta nämä strategisen kulttuurin päätökset, niin ne on pitkäaikaisia. Ne menee niin kuin meidän sukupolven yli, ne menee sinne mun lapsen lapsiin, ne vaikuttaa mun lapsen lapsiin, ne strategisen kulttuurin päätökset, mitä me ollaan tehty. Ja nyt me ollaan tehty yksi hyvä päätös, 1995 me ollaan liitetty Euroopan unioniin, ja nyt me ollaan taas strategisen kulttuurin murroskohdassa, koska on ulkoinen törmäys. Nyt se uhka uskalletaan sanoa ääneen, joka on uhannut Suomea aina, vuosisatoja. Niin nyt se uskalletaan nostaa se kissa pöydälle, ja toisaalta meillä nyt nämä kaksi ideologiaa, pasifismi ja realismi, törmää yhteen, mitä osoittaa tämä 62% NATO-kannatus. Eli nyt me ollaan siinä murroskohdassa, että nyt puuttuu enää se vahva johtaja, joka vie meidät sinne NATOon. Joo, nyt meillä alkaa aika loppua. Tästä voisi varmaan keskustella hyvinkin pitkään. Siellä olisi nyt yksi kysymys vielä, ja mä haluaisin esittää teille sitten lopuksi ihan lyhyen kysymyksen, mutta otetaan tämä yksi vielä ja lyhyet vastaukset siihen. Kysymykseni on hyvin lyhyt. Minkälaisella aikaviiveellä luulette tämän taloudellisten pakotteiden vaikuttavan merkittävästi Venäjän talouteen? No, kysymys on lyhyt, mutta äärettömän hankala, sanotaanko niin. Mä uskon siis jollain tämmöisellä niin kuin pienellä arjen tasolla, Martti kertoo esimerkin jo tuossa, ne talouspakotteet näkyy jo, mutta isossa kuvassa on arvioitu, että kyllähän ne niin kuin alkaa näkyä voimakkaasti jo pikkuhiljaa. Entä jos nyt Venäjän pörssi esimerkiksi taas tai Moskovan pörssi aukeaa, että mitä sitten, ja se näyttää myös sitä suuntaa aika paljon, mutta siis tuohon on mun ainakin ihan vaikea antaa mitään tyhjentävää vastausta, että sanotaan, että ne ehkä niin kuin alkaa niin kuin kumulatiivisesti näkyy, että ne näkyy pikkusen ja nyt ne näkyy enemmän viikon päästä, ne näkyy tosi paljon enemmän kahden kuukauden päästä ja näin edespäin. Mutta se, että mikä se aikajänne varsinaisesti on ja miten ne näkyy, niin sen tulevaisuus näyttää. Ja siis osaltaan ne vaikuttaa heti ja osa vaikuttaa pitkään. Tavallaan mitä mä niin kuin siinä mietin on se, että mikä on se niin kuin, että miten pitkään Venäjän johto voi niin kuin selittää tämän, niin kuin, että kyse on vaan nyt niin kuin lännen asettamista pakotteista, että Venäjä ei käy sotaa. Koska mitä pidempään niin kuin siinä menee ja mitä enemmän se alkaa vaikuttaa arkielämään, niin mä ainakin toivon, että se niin kuin lietsoo kapinamielialaa Venäjällä ja alkaa niin kuin saada aikaan sitä, että no ei hemmetti, että kyllähän tässä niin kuin sotaa käydään, että se kun se alkaa tuntua siihen niin kuin arkielämään. Mutta se voi vaatia aikaa. Mä en osaa sanoa, mutta se on ainakin mitä mä toivon, että siinä lopulta käy, että ne talouspakotteet alkaa tuntua niin pahasti, että se johtaa ihmisten niin kuin tavallaan siihen ajatuksen muutokseen myös. Joo, tuo oli äärimmäisen hyvä kysymys. Nehän vaikuttaa niin kuin eri aikajänteillä. Jos ajatellaan sitä, että Venäjä on hiilivetty talous ja niiden pitäisi saada porattua sieltä arktiselta alueelta niitä kaasua ja öljyä. Ne ei pysty tekemään sitä ilman läntistä teknologiaa. Sitä ne ei enää saa. Se vaikuttaa 10 vuoden päästä. 10 vuoden päästä ne ei pysty poraamaan enää. Nyt niillä vielä on auki ne reijät. 10 vuoden päästä niitä pitää ruveta avaamaan siellä arktisella alueella uusia reikiä. Ne ei pysty tekemään sitä, koska ne on länsimaista teknologiaa. Se vaikuttaa siellä. Ja ne tietää sen. Ne tietää 10 vuoden päähän. Kleptokraattinen järjestelmä, joka pystyy, siis suurimman osan, mitä ne varastaa sitä rahasta, niin se tulee nimenomaan hiilivedystä, jolloin ne tietää, että 10 vuoden päästä meillä pitää olla jotain varastettavaa. Meidän jotenkin tähän pitää reagoida. Sitten toinen on se, niin kuin Ante sanoi, että tämä pörssi, kun tämä pamahtaa auki, se voi vaikuttaa nopeastikin. Ja sitten, mitä Simo sanoi, on tämä henkilökohtainen juttu. Että nyt kun se Peskovin tyttö soittaa sieltä, että iskä mun pitäisi vaihtaa Porschea, ja iskä sanoi, että ei olekaan rahaa, niin missä vaiheessa ne pajaristo, mikä siinä pyörii siinä Putinin ympärillä, niin missä vaiheessa ne rupeaa olemaan enemmän uskollisia sille perheelleen, lapsilleen, kuin sille tsaarille.
Et se on niinku iso paikka sitten, koska se, että sä oot päässyt sinne ihan sinne huipulle, se tarkoittaa, että saanut varastaa ihan hirveästi. Sulla on viinitilat Ranskassa ja risteilijät tuolla ja ne katoakin. Niin sä rupeat miettimään, että miksi mä oikeastaan teen tätä hommaa. Koska nyt siellä välkkyy takana jo sotarikollinen mahdollinen. Niin jossain vaiheessa, että kun Simo sanoo, että koska kansa saa tarpeekseen, niin mä en usko, että se valta kaatuu, jos se kaatuu sieltä kansan kautta, vaan se kaatuu joku pajaristosta, niin kun ajattelee, että nyt tämä loppu tämä leikki ja pyritkin ottamaan sen vallan. Mutta kyllä ne pakotteet puree pitkällä aikajänteellä, lyhyellä aikajänteellä ja siellä välissä. Hyviä koonteja nuo, kiitos niistä. Ja mä haluaisin tässä ihan lopuksi vielä esittää, mä haluaisin tietenkin esittää kysymyksen, että milloin tämä loppuu ja miten me tästä selvitään, mutta mä tiedän, että siihen on ehkä aika vaikea vastata, niin mä en esitä sitä. Mä kysyn sen sijaan, että mitä meidän, jokaisen kun me lähdetään täältä salista pois, mikä on se yksi asia, mitä meidän pitäisi niin kuin ymmärtää tai mitä me voitaisiin tehdä tai mikä olisi joku semmoinen ehkä toivon pilkahdus tässä tilanteessa? Tässä äärettömän hyvä kysymys, äärettömän tärkeä kysymys ja melko mahdoton vastata. Ehkä se, että kuitenkin loppujen lopuksi kaikki sodat loppuu aikanaan. Jonkinlainen loppu tulee myös tälle sodalle, miten se sitten elää niin kuin omaa elämänsä sen jälkeen jää nähtäväksi. Mutta varmaan ehkä sellainen on jo syytä nyt laittaa takaa raivoon, että todennäköisesti tämä sota ei tule päättymään kummankaan totaaliseen voittoon tai totaaliseen tuhoon, vaan kompromissiin, jossa tavallaan häviäjiä on kaikki ja joka synnyttää paljon niin kuin tulevaisuudessa ristiriitoja, ongelmia, miten rauhaa handlataan. Ja se on se tavallaan niin kuin iso kysymys, jota meidän pitää jo nyt miettiä, miten sekä Venäjä että Ukraina tavallaan siirretään jonkinlaiselle niin kuin kestävälle rauhanpolulle. Ehkä se. Minä olen kanssa hirmu vaikea tavallaan niin kuin sanoa, miten niin kuin tiivistäisi, mutta ehkä mä jotenkin ajattelen, mitä olen niin kuin omille lapsillekin tässä moneen kertaan todennut, että en tässä täytyy pitää pää kylmänä ja katsoa, että mitenkä asiat kehittyy ja olla niin kuin turhia hermoilematta. Mutta ehkä jos niin kuin joku asia on semmoinen, että mitä mä niin kuin olen pyrkinyt terottamaan, niin tavallaan, että kun tässä on seurannut, ehkä semmoinen yksi asia, mikä on niin kuin hyvä just tiedostaa, että kun mekin puhutaan Venäjästä ja venäläisistä, niin erottaa tavallaan se Venäjän johto, sieltä se, niin kuin se autoritäärisen järjestelmän niin kuin pyörittäjät ja sitten se tavallinen kansa, jotka ei ihan hirveästi voi sille mitään sille tilanteelle. Et mäkin tunnen näitä niin kuin ihmisiä Venäjältä, jotka on käynyt mielenosoituksissa ja on päässyt pidätetyksi ja hakatuksi. Ja tavallaan niin kuin se, että kun kuulee välillä sitä, että no miksi ne ei nouse niin kuin vastarintaan, niin siinä on aina täytyy muistaa myös se, että mitkä sen seuraukset voi olla. Että se vaatii aika paljon rohkeutta ja uskallusta ja välillä niin kuin ne on hyvin epätoivoisiakin, että jos niin kuin lähdet tavallaan avoimesti vastarintaan. Siinä on se tietty piste, missä niin kuin, kun ihmisiä on riittävästi, niin enää kaikkia ei voi pidättää. Mutta että se, että niin kuin osata myös tehdä se ero, että milloin puhutaan johtajista ja Putinin lähipiiristä ja milloin sitten venäläistä laajemmin. Joo, mä oon samaa mieltä, että kun puhutaan, kun mä sanon Venäjä, niin mä tarkoitan nimenomaan Kremlin johto. Venäläiset ihmiset, ne ei kuulu siihen, mitä mä arvostelen, mitä mä kritisoin. Ja sitten toi, että mitä meidän pitäisi muistaa tästä, muistaa se, että Suomen turvallisuudesta päättää suomalaiset. Ja nyt kun tämä kevät alkaa, niin aivan varmasti meihin tulee kohdistumaan hybridivaikutusta. Siinä voi olla pakolaisten syöttöä rajan yli, siinä voi olla energiansaationgelmia, siis pahimmassa tapauksessa. Voi olla, että ei ole mitään, mutta siis täytyy valmistautua siihen, että jotain voi tulla, informaatiovaikuttamista, kyberhyökkäyksiä, Prisman kassakoneet yhtäkkiä ei toimikaan ja niille. Niin silloin meidän pitää nimenomaan ei tehdä niin, kun he haluaa, kun Venäjä tai Kreml haluaa, että me ruvetaan pelkäämään tai arpomaan tai arvioimaan, vaan silloin pitää tehdä niin kuin ylipäällikkö sanoi, että pidetään pää kylmänä. Eli nyt juhannukseen asti pidetään pää ihan hirveän kylmänä. Juhannuksena sitten voidaan vähän relata. Tämä oli hyvä lopetus.